Semmosia, ei niitä. Minuutti aikaisemmin ollut. Pääsee spesiaali. Ai että. Ei muuta kuin se mennään. Koodipupu. Mitä sä huutelet siellä? Tervetuloa, terve. Aloitettiin minuutti aikaisemmin. Ja pääsiäispesiaali on nyt tänään tiedossa. Nyt pitäisi olla, onko tani kauppa auki? Jes, kauppa pitäisi olla auki. Tervetuloa. Kiva saada tänne porukkaa liikenteessä. Kokeillaan taas uutta setupia. Nyt kamera vähän pitemmällä, näkyy isompi osa ukkelista. Hyvä. Nyt tosiaan pääsiäispesiaalijakso aloitettiin vähän aikaisemmin. Täältä saattaa kuulua meteliä. Täällä on lapset on vielä hereillä. Tässä on pokepappa ja pokemummo paikalla hoitamassa, niin älkää välittäkö, jos vähän kuuluu meteliä. Saatiin hoidettua ja nyt ajateltiin, että pidetään semmoinen lyhyt setti tänään, että tunnin aikaa kauppa on auki. Ja katsotaan, jos menee hyvin ja jos kaikki lapset ja kaikki käyttäytyy, niin sitten voidaan pitää pitempään. Mutta lähtökohtaisesti niin tunnin ollaan tänään livessä. Mutta tosiaan pokecorner.fi-sivut löytyy. Meillä on tänään Japani-spesiaali. Mä näytän, mitä meillä on. Eli meillä on japanilaiset 151. Sitä löytyy. Sitten on Terasol-festivaalia, pari laatikkoa. V-Star Universe löytyy, pari lootaa. Ja sitten on Heatwavea. Heatwave Arenaa löytyy kanssa. Ja sitten oli noita, mitä jäi viime keskiviikolta, muutamia vielä jäljellä, niin siellä oli Journey Togetheria ja Astra Radiance oli muutama, Temporal Forcesi ja sitten oli Tinejä. Olet pari tilausta jo saatu, niin me voitaisiin käydä asiaan sitten suoraan, niin päästään viettämään pääsiäistä. Katsotaan täällä, että kaikki toimii. Tiimi, kiitoksia muuten lahjoista kaikille. Mä en niitä kerkeä aina ilmoitella ja huomioida välttämättä, niin älkää välittäkö siitä. Mutta aloitetaan heti ensimmäisellä. Täällä on pari tilausta jo tullut. Niin, aloitetaan tuosta 105. Otetaan tuosta noin ensimmäinen ja meillä on Susanne ensimmäisellä ja Terastal-festivaalilla lähettäisiin liikenteeseen. Tänään tosiaan live, tää tuli vähän tälleen yllättäen, että saatiin järkättyä tämä. Ootko tässä saada sun kameraa vähän paremmin? Tosiaan meillä oli vieraita täällä näin. Ja live kestää sen tunnin, kyllä. Ja kaikki avataan, kyllä kaikki tilaukset avataan, mitä siinä tulee. Eli jos tulee 100 tilausta, niin kaikki käsitellään, kyllä. Pieni hetki, niin saadaan kamera päälle. Mutta Susanne, oliko Susanne paikalla? Niin saadaan homma eteenpäin. Mitä se kaatuili koko ajan se kamera? En mä tiedä. Joo, Susanne on paikalla. No niin, 2 Terastal-festivaalia. Ei nyt sanoko. Ei nyt tarvi. Mutta no niin, Susanne, lähdetään kattoo Terastal-festivaalit. 2 pakkaa. Ja katsotaan, mitä näistä löytyy. Let's go. Pääsiäisen ensimmäinen. Only hits. Näitä me toivotaan. Katsotaan, mitä täältä tulee. Katsotaan, mä en tiedä, onko näissä mitään trikkiä. Korttitrikkiä, mutta lähdetään katsoa, mitä täältä tulee. Saataisiko me täältä jotain Eevee. Heti kultaisella Pikachulla ainakin aloitetaan täältä. Nice. Kultaisella kortilla lähdetään liikenteeseen. Raikou EX. Ja sitten täällä on 1, 2, 3. Täällä on 4 se korttitemppu. Nice, mutta kullalla lähetetään pääsiäinen liikenteeseen. Kultaisella Pikachulla. Hienon näköinen. Niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, kultaiset on mun lemppareita. Hyvä aloitus, eikö ollutkin? Tästä on hyvä lähteä rakentaa. Japanilainen tää korttityyli on vielä, tää on tosi makea näköinen tää kulta. Tää on ihan niinku, olisi kultaa kädessä. Katsotaan tuosta noin. Nyt on näitä tiukat sliivitkin vielä, niin katsotaan, ettei ne että ne uppoo tonne nätisti. Mutta kattokaa. Nice. Siitä päivän ensimmäinen veto. Ja otetaan Raikou EX:kin tonne vielä sleeviin. Hyvä. Miten Nikolasen pääsiäinen suinut? Hyvin. Meillä oli vieraita täällä
Täällä ei tosiaan, mun isä ja äiti on täällä vieläkin kylässä, niin ne hoitaa noita lapsia tuossa noin, niin saatiin live käyntiin. Syötiin tuossa, grillattiin ja eilen olin töissä tietysti. Mutta muuten mennyt ihan kivasti. Sitten Susannella oli vielä toinen terästelyfestivaali. Katsotaan, saataisiko sieltä vähintään yhtä hyvät setit kuin tästä ensimmäisestä. Tää oli siisti, mä en ole ikinä aikaisemmin itse avannut näitä. Katsotaan, se oli 1, 2, 3, 4. Kokeillaan tämmöstä. Katsotaan täältä, mitä löytyy. Mitä löytyy seuraavasta terästelyfestivaalista? Ja tosiaan sain näitä, TCG-kaupalle iso kiitos, että saatiin näitä japanilaisia järkättyä. Sieltä tuli Pokeballi, Totodile, Goldengo EX oli siellä. Saatiin Pokeballi täältäkin. Nämä saattaa olla vähän erilaisia tosiaan kuin mitä oli siinä Prismatic-setissä. Mutta kivan näköinen oli tää Totodilekin. Laitetaan se tonne noin. Meillä on tosiaan näitä tight sleevejä tällä kertaa. Nämä just mahtuu näihin. Näistä tulee just niinku, ne hittaa vähän eri tavalla. Toi foili on näissä. Ja varsinkin toi kultainen. Mä näytän tosta kohta, mitä Susanne sai näistä. Sai aika hyvät setit. Sai aika hyvät setit muuten näistä. 2 pakasta 4 vetoa, niin ei huono, sanois Uotisen Jorkki. Mut siinä oli, pistetään pakkausosastolle menemään nämä. Kiitos Susanne niistä, ja sitten Susannelle lähtee tästä vielä Goldengo EX, Totodile Pokeballi, tässä on hyvän näköinen foili, Raikou EX, ja sitten oli tää kultainen Pikachu, kattokaa, nice, hyvällä kortilla lähdettiin liikenteeseen. Tähän pääsiäiseen. Tää on pääsiäispesiaali tosiaan, niin toivotaan, että täältä saadaan paljon vetoja. Tää oli numero 05, kiitoksia Susanne. Ja seuraavaksi meillä ei esittelyä kaipaa. Seuraava henkilö, kanavan mestari, kanavan MVP. Meillä on Kidovi paikalla, eikö niin? Ja terve Sami, kiva, että pääsit mukaan edes hetkeksi aikaa. Kidovilla on jäänyt Temporal Forcein kanssa näköjään hampaankoloon jotakin. Niin 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 kappaletta Temporal Forcea. Joo, toinen lähetys jo perillä viime viikolla. Hyvä, että ne tuli, koska me jouduilla viedä ne uuteen postipaikkaan, niin mä ajattelin, että kauankohan siinä menee, että ne saapuu. Mutta hienoa että ne on tullut perille. Ja Kidovi, toivotaan, että tänään on onni parempi kuin viime kerralla. Lähdetään katsoa Kidovin temporalit. Katsotaan, mitä täältä saadaan. Ja tosiaan Kidovilla viime kerralla raffi meininki, mutta toivotaan, että tällä kerralla tuuri on mukana. Lähdetään katsoa. Kidovi et vie kaikkea japanilaisia. Niitä on paljon. Täällä on paljon japanilaisia. Ne ei varmasti tänään lopu kesken. Jää varmasti keskiviikollekin vielä osa, mutta katsotaan, mitä Kidoville tulee täältä Temporal Forcesta, Iron Jugulis ja Mortis Conviction. Ei ainakaan jääty tyhjin käsin. Ei ainakaan jääty Kidovi tyhjin käsin tällä kertaa. Mordi tuli sieltä kattelee vähän meininkiä. Hei, laitoinko mä sen, pakkasitko sen kultaisen jo? Joo. Laitoinko mä sen tuon kovan liivi? Joo. Mä en muista. Ei mun mielestä. Kato. Laitetaan niihin vielä. Laitetaan tohonkin. Damn that smirk. Kattokaa, miten se hymyilee toi Mortti tuolla. Laitetaan toikin tohon noin. Pokepappa voi laittaa siihen tuon vielä. Kato, kaikki unohtuu tälleen heti kun mennään. Mut hei, vedolla aloitettiin Kidovi. Come on. Sitten jatketaan. Mistä päin Suomea oot? PK-seudulta. Asun pääkaupunkiseudulla tällä hetkellä. Ja oon asunut myös Oulussa joskus, mutta nykyään pääkaupunkiseudulla. Kidoville jatketaan täältä PK-seutu for good. Nyt ollaan jo tultu takas. Täältä mä oon kotoisin ja Itiksestä kotoisin. Aivan tietäjät tietää. Sami on Oulussa pääsee vietä. No niin, mä arvelinkin, että äijä voisi olla siellä päin.
Kyllä pääsiäinen on vähän sellainen perhejuhla kuitenkin, että se vietään perheen kanssa. Täällä katsotaan live-telkkarista Hyvätän, ja se on oikein. Toivottavasti AP on siellä kanssa fiiliksissä mukana. Mikäs availua nyt on? Nyt on Kidovin Temporal Forcesit menossa. Eli meillä oli muutama pakka Temporalia jäljellä, ja näitä avataan. Tuleekohan Itiksen tänään? Se jää nähtäväksi. Pokepappa ainakin on valmiina juhlimaan Itiksen kunniaksi, jos niitä saadaan. Katsotaan, mitä täältä tulee. Oliko Oulu paskakaupunki? Oulussa oli kiva asua, mä tykkäsin kyllä. Et ei ollut mun mielestä sen nimen arvonen. Mä pidin siitä. Roaring Moon tuli täältä. Keskiviikko telkkarissa puolisen kanssa. Viikon kohokohta. Hienoa. Se on mukava kuulla. Mä kuulin, että oli yksi perhekin, jossa kaikki, siellä oli isä, äiti ja lapsikin katto kaikki omasta laitteesta. Se oli hauska mun mielestä, mutta sitten tuli hyvä fiilis. Paljon on myynnissä. Meillä on paljon japanilaisia nyt tällä kertaa. Saatiin TCG-kaupalta lähetys ja japanilaiset löytyy. Nyt on 151, on Vestar Universe, löytyy Terrestrial Festivaalia. Löytyy vähän kaikkea. Käykää katsoa pokekone.fi-sivulta. Nyt Kidovi, come on. Tässä on jäppäiltä niin paljon, että ei ole päästy keskittyä näihin ja vetoja ei ole nyt tullut taas hetkeen. Nyt Kidoville toivotaan, että täältä osuu. Toivotaan, että täältä osuisi vetoja. Saataisiin lisää Kidoville osumia. Täältä temporaalista puuttuu vielä. Meillä ei ole saatu yhtään noita kovia chase-kortteja. Niin ehkä niitä täältä sitten tulee. Toivotaan ainakin näin. Ja kenelle muullekaan niitä suotaisi, kun Kidoville Iron Valiant tuli sieltä. Sitten, tässä on paljon uusia bulkkikortteja kaipaa ja sen Drampa. No niin, se Drampa on aika makeen näköinen. Hyvä, että tulee sitten tulee noi bulkitkin sitten kansioon. Temporal Forces olisi aika hyvä setti kanssa aloittaa keräilyä. Mun mielestä tässä on aika kivoja kortteja. Paljon noita Paradox-kortteja mun muistaakseni. Mutta katsotaan. Viimeinen Last Pack Magic. Toivotaan Kidoville täältä osumaan nyt tällä kertaa. Katsotaan, saataisiko päätettyä tää Kidovin chase johonkin vetoon. No Feraligator sieltä tuli. Ai. Se oli Kidoville yksi osuma. Yksi osuma tällä kertaa. Ja se oli Mortis Conviction heti ensimmäisestä pakasta. Mutta nää lähtee Kidoville. Täällä oli paljon semmoisia kortteja, mitä Kidovilta vissiin puuttu. Chase-kortteja. Ne jäi tällä kertaa vielä vähän piippuun. Onni kääntyy. Se kääntyy vielä jossain vaiheessa. Ei hätää. Katsotaan seuraavaksi. Tää oli, kiitos Kidovi, se oli 10 tilaus. Sitten katsotaan seuraava. Katsotaan tossa noin. Seuraavaksi tuosta 13. Mennään täältä. Täältä tulee 2151. Päästään, onko meidän Polkkis paikalla? Katsotaan, saataisiko täältä Harkkarille pari osumaa. Katsotaan, oliko Harkkari paikalla. Katsotaan 151 japanilaista. Harkkari ei ole tänään täällä, ei ole livenä paikalla täällä, vaan hän on nyt tuolla pelimestoilla, niin katsotaan, onko livessä, näkyykö Harkkaria täällä? On paikalla, no niin, come on, ei muuta kuin lähdetään katsoa, miltä näyttää japanilaiset 151. Ja toivotaan, että saataisiin täältä joku noista alkuperäisistä startereista. Bänniekat 5 kommenttia. Ai, se on vähän toi TikTok-algoritmi vähän semmonen, että ei ikinä tiedä. Katsotaan, mitä 151 löytyy. Dratini tuli, Farfetch, Charmander, Pokeballi. Tässä on muuten aika erikoinen tämä Pokeball-kuviointi. Tuleeko muuta? Kabutopsi ja Raidon ja Cycling Road. Mutta hei, Pokeballi, kattokaa. Erilainen Pokeballi näissä japanilaisissa kuin mitä englantilaisissa. Ja englantilaisissa 151 ei ole tätä Pokeball-kuviointia. Charmander vielä, niin tämä voi olla ihan hyvä kortti. Mielestäni tässäkin taitaa olla se Master Ball. Esimerkiksi se Gengar Master Ball on tässä tosi niin kuin
etsitty. Hyvän näköinen kortti tuo. Harkkarille ensimmäinen osuma. Ja sitten tuleeko lisää 151. Japanilaisista holokuvien on siistimän näköisiä. On. Ja nämä kortit on kanssa semmosia, nämä tuntuu paljon laadukkaammilta kuin englantilaiset. Että jos haluaisi Master Setin kerätä näistä, niin näistä tulisi tosi hyvän näköinen. Sitten lähdetään jatkaa, katsotaan mitä täältä seuraavasta harkkarille tulee. Abra. Ja sieltä tuli toinen Pokeballi, Nidoqueen. Tuleeko lisää? Machamp, Parasect ja Seadra. 2 Pokeballia. 151 englantilaisessa ei ole, niin nämä on ihan kiva lisä kokoelmaan. Varmasti. Eikö niin, harkkari? Nämä tulee sinne. Tuo Charmander on aika hyvä kyllä. Katsotaan postimaksu. Oliko siinä sähköpostissa? Se pitäisi olla siinä sähköpostissa. Kannattaa tarkistaa vielä uudestaan, että löytyisikö se siitä. Nämä lähtee harkkarille, pistää ne tuohon talteen, mutta katsotaan. Eli siellä oli toi Nidoqueen ja sitten oli, tai Nidorinahan tää oli, ei Nidoqueen. Ja sitten oli Charmander, Pokeballi. Mä itse tiedän, minkälaisen Master Ball-kuviointi tässä on. Katsotaan. 151 puuttuu vesienergia holonen. Tuosta lähtee harkkarille. Ei tullut sähköpostia ilmeisesti tonne jonnekin. Pystyykö se laittaa hänelle tän ja ihan... Susanne, oota vaan hetki, niin tekniikka-osasto laittaa viestin tulemaan, niin katsotaan. Niin ei tarvii useita postimaksuja maksella. Se oli 13. Sitten kukapa muukaan täällä jatkaa kuin itse Kidovi. Kidovi on innostunut iskemään. Katsotaan, mitä Kidovi nappaa tällä kertaa. 5 kappaletta Terastal-festivaalia. No niin, nyt jännittää. 1, 2, 3, 4 ja 5. 5 kappaletta Terastal-festivaalia lähtisi täältä. Oliko Kidovi valmiina? Terastal-festivaali on kyllä aikamoinen setti. Katsotaan tosta mitä saadaan? Onko Kidovi jatkaako tuossa noilla Special Illustration Rares ainoana Pokecornerin historiassa, joka on niitä saanut? Katsotaan, että onko Terastalista ensimmäiset, mitkä lähtis sitten Kidovin matkaan. Lähdetään katsomaan. Ei muuta kuin... Eikö ne livet ole keskiviikkona? Kyllä, tänään pääsiäispesiaali tosiaan. Saatiin järkättyä tämmönen pikainen live-lähetys tähän sunnuntaihin. Ja katsotaan, miten nämä menee. Että jos nämä menee hyvin, niin sit voidaan jatkossa ehkä pitää myös sunnuntaisin. Hyvä. Mutta Sandy Shocks tuli täältä ensimmäisestä. Tuleeko muita? Glaceoni. Tässä on muuten vähän erilaiset nuo artit. Kidovi sitten sulle. Niin haluatko noi kaikki Evolutionit tonne muoveihin? Mä laitan noi kaikki. Muista Glaceoni on erinäköinen kuin on siinä englantilaisessa Prismaticissa. Mä en ole ihan 100 varma kyllä. Joo, mä laitan Kidoville laitetaan kaikki noihin sleeveihin. Tosiaan Teemu, ei ole paljon missattu, 6 aloitettiin. Parit pakat on avattu. Ja nyt Kidovin Terastal-festivaalilla jatketaan. Katsotaan. Ja tuo kuvitus on promokortti. Niin taisi ollakin, joo. Saat sen nyt japanilaisena versiona sitten myös. Ja ei muuta kuin katsotaan, mitä saadaan seuraavasta. Mä en muista sitä trikkiä. Tässä se on varmaan se 4 tai jotain, mutta katsotaan näin, niin mä en mokaa sitä. Mä en tiedä, jos tulee Guardpack tai joku tämmönen, niin miten se menee. Sieltä tulee Brute Bonnetti, aika hauskan näköinen kortti. Flareon EX, nice. Ja sitten tuleeko muita vielä täältä. Night Stretcheri, Sea King ja Diski. Vanha kunnon CD-levy löytyi sieltä. Jotkut tietää, jotkut ei. Mä uskon, että täällä kaikki tietää. Hyvän näköinen Flareon. Tässä on myös hyvän näköinen tää kiilto. Tuo holofoil on aika siistin näköinen. Laitetaan se tonne Blessed Cardpackille. Kyllä. Ja mä huomasin, joku on blessannut myös mun hiusrajan, niin toivotaan, että siihenkin tulisi jotain osumaa parannuksia, mutta ei mitään, niin
Nyt mennään Terastralin matkassa. Jatketaan, toivotaan, että täältä saatais vetoja. Jotain muutakin kuin Turkin matkaa varten. Ei mitään, niin katsotaan seuraavat vedot täältä. Toivotaan User ja Mintis, kyllä. Se onneksi näkyy tuolla just tolleen hyvin korttien rajassa. Ei mitään, mutta jatketaan. Täytyy ehkä joku pipo etsiä jostain. Ollaan samassa veneessä juuri aika. Hyvä spaddu, se on kiva, ettei tarvii yksin olla. Groudoni tuli sieltä. Sitten tuli Pokeballi. Nice, hyvän näköinen. Tässä on hyvän näköinen tämä holokuviointi. Roaring Moon EX. Rotomia. Sitten festivaali, book catching settiä. Ja sen sellaista. Täältä tulee vetoja, nyt tulee aika paljon. Mun mielestä näissä japanilaisissa on aika hyvä toi vetoprosentti. Tai tää oli jokaisessa pakassa jotakin, mun muistaakseni. Tai tietääkseni, mä en itse asiassa ole avannut koskaan tätä settiä itse aikaisemmin. Tää on eka kerta mullekin. Ja hyvä, kun näitä tight sleevejä, niin saadaan nää laitettua tänne nätisti. Toivotaan, ettei taivu hirveän. Nyt tulee veto, tulee. Nyt on niinku APn standi testissä. Että miten paljon se vetää vetokortteja. Ja varsinkin kun Kidovi on täällä vielä vetämässä. Katsotaan muuten toi aurinko tossa. Onko toi kuu vai aurinko, mutta siinä on tosi makeen näköinen toi kuviointi. Ihan kuin se olisi vähän tolleen, mä en viitti koskeen siihen, mutta ihan kuin se olisi niin tolleen koholla. Ne japanilaiset on kyllä, nää on siistejä. Kidovi is back. Kyllä, tää kompensoi viime kertaa, kyllä. Katsotaan seuraava. Mitä täältä tulee? Kokeillaanko tosta? Otetaan tosta 1, 2, 3. Ainakin 3. Katsotaan nää. Sitten lähdetään kattoo, mitä täältä tulee. Olisiko täällä Special Illustration Rare-kortteja? Sylveon tuli ainakin sieltä. Nice, otetaan se tohon sivuun. Sieltä tuli Tommin lemppari. Duskull. Jätetään se tonne, laitetaan se pois. Aegislash, katsotaan. Alakazam, nice. Sieltä tuli toi Ogerponi. Tuleeko vielä jotakin? Kadabra. Ei tullut vielä muuta, mutta hyvän näköisiä noi. Katsotaan tääkin on kivan näköinen tää sininen. Ihan kun näkyy, jos kato koholla nämä jääpuikot tossa. Ehkä kamerassa mä en tiedä näkyykö ne niin hyvin mutta Kidovikin tuut näkemään sit kun saat nää. Niin. En tiedä onko sulla japanilaisia, mutta kohta on ainakin hyvä kasa. Ne on siistin näköisiä. Ja Sylveon. Tommonen Sylveoni oli siellä. Katsotaan. Siellä on, tarkoittaako Leija, kun ihan innoissaan tuo kylvyssä tällä hetkellä. Hyvä. Sitten, niin sulla oli Heatwave. Mutta nyt viimeinen Terastral vielä. Lähdetään kattoo Last Tag Magic Kidoville. Saataisiko täältä vielä jotain osumia tonne matkaa. Ja tehdään se on 4. 1, 2, 3, 4. Tehdään se näin päin. Katsotaan, sunnuntai-live, kyllä. Tällä kertaa saatiin tämmöinen pääsiäispesiaali. Meillä on täällä, mun vanhemmat on täällä lastenhoidossa niin apuna. Niin saatiin järkättyä tämmöinen live-hetki. Pidetään vähän lyhyempänä tää, mutta kuitenkin pystytään tekemään nyt tämmöinen pääsiäislive. Tää on ihan hauska, että saadaan kokeilla muitakin päiviä kuin sitä keskiviikkoa. Kattokaa, nice. Hyvän näköinen. Special Illustration Rare on muuten tääkin. Tai Special Art Rare taitaa olla japaniksi, mutta hyvän näköinen kortti sieltä. Ja Ace-pekki vielä siihen kylkeen mukaan. Nice. Kattokaa kunnon Ogerponi. Hyvän näköinen kortti. Otetaan sille tommonen kattokaa. Nice. Tää on tosi makea näköinen. Mä ihailen tämän tausta näyttäisi niinku kameran ohi. Sen takia mä jäädyn aina tossa noin. Mä kattelee näitä. Nämä on tosi hyvän näköisiä. Tää on kans niinku on tosi nice. Nämä sliivit on tosi tiukkoja. Täytyy olla varovainen tosiaan, ettei noin taivun noin kortit hirveästi. Tsiikatkaa tää. Nice. Hyvän näköinen Ogerponi. Ja sitten vielä Ace-pekki. Ace-pekki-kortti lähti sieltä. Kidovi, nyt tuli ainakin vetoja. Ei voi sanoa, että vedot puuttuisi. Taisi olla 5 pakassa 10 vetoa. Tai mä tiedä, Kidoville lasketaanko noi vedoksi noi Evolutionit. Mutta laitetaan noi tuosta pakkausosastolle menemään nämä sieltä. Ja katsotaan mitä saatiin. Mehän saatiin aika hyvä stäkki kortteja. Kidovi, nyt voi olla tyytyväinen. Tontsa, tervetuloa.
Täältä tuli Acepeckiä, sitten oli Sylveon Kidoville, sieltä lähti Ogerpony, sitten lähti tuo Pokeball, Zoroark taitaa olla tuo, sitten oli Roaring Moon EX, Flareon EX, Glaceonia, Sandy Shocksia ja sitten oli vielä tää Ogerpony, nice, hyvän näköinen Special Art Rare, tai millähän nimellä noita kutsutaan muuten Japanissa. SAR siellä luki siellä pohjassa. Mutta kiitos Kidovi, se oli tilaus numero 14. Sitten seuraavaksi tulee numero 15 luonnollisesti. Siihen, oliko Pokepappa, oliko siinä vesilasi siinä huulilla, niin katsotaan tosta yksi huikka ja samalla avataan täältä. Täältä tulee Marin tilaus. 151. Yksi kappale otetaan toi, mikä tuossa näkyy tohon noin. Ja sitten, otetaan tuosta, kattokaa, Special Illustration Rare muki. Pokecornerin spesiaali. Kiitos. Ja Journey Togetherit. Ne tais 4 kappaletta olla vielä niitä. Otetaan 1, 2, 3 ja 4. Tehdäänkö niin, että aloitetaan tuosta Journey Togetherista ja sitten sit siirrytään tohon 151. Jätetään 151 niin kuin tuonne kirsikaksi kakun päälle. Mukin hinta 200, ei se riitä. Se ei riitä. toi on tonnin Special Illustration Rare. Voi vaihtaa sen tohon Moonbryoniin sitten. Tai Sunbryoniin, kumpaan kumpaan. Ei väliä, aloitetaan tästä Journey Togetherista. Säästetään noin 151 tohon loppuun. Katsotaan nämä. Hyvä, Mari, katsotaan mitä saadaan sinulle täältä. Toivotaan ainakin, että tulee niitä vetoja. Journey Together, toivotaan, että nappaa tältä matkalta jotain hyviä vetoja. Meillä on Journey Togetherin kanssa tosiaan aikaisemmin ollut aika hyvä tuuri. Toivotaan, että se jatkuu. Ollaan saatu aika monta vetokorttia tästä sarjasta jo. Ja Articuno saatiin nytkin. Nice! Tää on se, mistä mä toivoisin itselleni. Hyvän näköinen kortti. Ja katsotaan, tuleeko lisää kilowatteja. Mutta hei, heti Journey Together riskee ensimmäisellä. Ekalla heti vastapalloa. Sieltä saatiin Articuno Illustration Rare napattu. Tämä olisi ollut se mun Chase-kortti tästä setistä. Vailordin lisäksi tietenkin. Laitetaan varovasti tonne sleeveen, että se menee sinne nätisti. Tosi tiukkoja nämä sleevit. Hyvän näköinen. Ja laitetaan se vielä tohon. Nyt on saatu lisää näitä top-loadereita kanssa. Viimeksi ne pääsi loppuun kesken. Se oli paha virhe. Miten konsepti toimii? Eli pokecorner.fi-sivulta löytyy tuotteet. Sieltä voitte käydä ostamassa ja mä avaan ne ja lähetän teille postitse pakat kotiin. Sillä tavalla toimii. Ja jatketaan. Katsotaan seuraava pakka Marille. Mari ainakin aloitti vahvasti. Mari aloitti vahvasti Articunolla heti Journey Togetherit. Katsotaan tuleeko lisää chaseja. Hyvä. Ei muuta kuin lähdetään kattoo mitä täältä löytyy. Mr. Mimella lähdetään. Hyvänäköinen rampakortti. Durantti. Lokix Batman tuli sieltä. Sieltä kuuluu Lean huuto taustalla. Se nauttii tuolla kylpemässä mummon kanssa. Ja Metagross. Nice. Näillä mennään. Terve Lea. Joo. Sieltä saattaa kuulla tänään vähän tämmöisen elämisen ääniä täältä taustalla. Älkää välittäkö siitä. Täällä tapahtuu. Jatketaan, katsotaan mitä saadaan. Lea kannustaa täällä taustalla. Hyvä Lea. Se juoksee. Voi. Ja ei muuta kuin homma jatkuu. Katsotaan saataisiko toisesta pakasta tai kolmannesta pakasta osumaa. Lea blessaa siellä. Oh, kyllä. Lea lähettää omia blessauksia. Ja katsotaan auttaako se. N-Klink ja Miausgrada tuli sieltä. No Lea tykkää kissoista, niin ehkä sen takia sieltä tuli kissa. Kyllä. Sitten jatketaan vielä viimeisen Journey Togetheriin tästä. Katsotaan mitä täältä tulee. Olisiko täällä vielä, riittääkö meille vetoja vai oliko Articuno ainoa osuma näistä Journey Togethereistä. Katsotaan. Hauska. Katsotaan, jatketaan täältä. Oi, kamera katos, mutta ei kadon. Se aina tulee välillä
häviää tosta, mutta se ei haittaa mitään. Lääkekaappi kiinni. Katsotaan, mitä täältä löytyy seuraavaksi. Ja hops Wooloo, nice, kattokaa. Hieno lammaskortti tuli sieltä. Pääsiäislammas. Pääsiäisen kunniaksi. Katsotaan. Ja Ans Reshiram tuli sieltä vielä mukaan, mutta lammas iski sieltä. Pääsiäislammas. Upea bää. Lea, tää tuli lammas. Mitä lammas sanoo? Bää. No, hienosti. Lea blessailee kortit. Ja hops Wooloo. Se saatiin, me syötiin lammasta. Mekin syötiin, me grillattiin tänään lammasta tänään. Ja saatiin vielä lammasveto. Nyt oli Journey Together aika kohdallaan Marille. Marille napsahti kyllä pari aika hienoa vetoa sieltä. Kattokaa siellä Articuno ja hops Wooloo taustalla. Ja sitten me päästään tähän viimeiseen, eli 151 japanilaiseen. Toivotaan, että täältä tulisi vielä lisää kavereita tonne veto-osastolle. Lintu ja lammas, hyvä pääset. Kyllä, se on pääses tipu ja lammas. Ja mikä puuttuu vielä? Pupu. Pääses pupu puuttuu. Katsotaan, saataisiko se täältä. 151 ei taida, Wigglytuff taitaa olla. Katsotaan, mitä tulee. Katsotaan, mitä täältä tulee. Saataisiko Charizard? Se olisi kyllä aika siisti tähän näin vielä paistamaan noi lampaat. Horsey, Pokeball tuli sieltä. Ja sitten tuli Ditto. Kato, mä en edes huomannut, missä se on tuolla. Ditto ja Pidgeotti ja sitten vielä mestaruusvyö. Mutta vielä saatiin siihen toi Horsey, Pokeballi näihin vetoihin. Aika hyvät setit. Aika hyvät setit iski tänne nyt Marille. Katsotaan noin vielä läpi tossa. Mutta Journey Together oli tänään hyvällä tuulella. Ja 151kin, nyt Pokeballi on tullut aika hyvään tahtiin. Laitetaan nämä menee tonne pakkausosastolle. Marille on nämä. Ja täältä tulee, katsotaan vielä nämä vedot. Eli Marille tosiaan Horsey, Pokeballi, hops Wooloo ja sitten vielä Articuno Illustration Rare. Nyt oli hyvät pääsiäistä aikaa. Kyllä, tänään on pääsiäistä aikaa näissä, kun on tämmöinen spesiaali live. Saadaan spesiaalikortteja vedettyä täältä. Ja näin me toivotaan, että jokainen pakka osuu. Jännittää, toivotaan, että osuu. Mutta Marille kiitoksia. Tämä oli tilaus numero 15. Katsotaan seuraava. Tällä hetkellä jonossa muuten täällä on sitten, jos katsotaan, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 on tällä hetkellä jonossa. Ja seuraavaksi 17. Täällä on Marina Täti lähtenyt ostoksille. Katsotaan, mitä täältä tulee. 151 ja Terastal-festivaalia. Kumpaakin 1 Chibale. Ja tehdäänkö niin, että aloitetaan 151 ja sitten mennään Terastal-festivaaliin, niin lähdetään tästä liikkeelle. Toivotaan, että Marinan collection karttuu. Viimeksi Marina taisi vetää meidän liven parhaan vedon. Silloin oli se tuosta Base-setistä, Scarlet White Base-setistä tuo Drowsy nappas sieltä. Mutta Marinalle Sandshrew, sillä lähdetään liikenteeseen. Magnemite, Metapodi, Pikachu, Artrare, hienon näköinen, nice. Sieltä nappas aika hyvä. Katsotaan tuolta. Sitten Persian ja Graveler. Eikö tuo Japanin 151 tuo Pokeball ole reverse ollut? Mun mielestä siinä on erikseen taitaa olla vielä Master Ball ainakin. Mä en ole ihan varma. Voi olla, että toi on se reverse olla se Pokeball. Ehkä. Mutta mä en ole ihan 100 varma. Tää on mulle eka kerta, kun mä avaan näitä. Niin mä pääsin ekan kerran katsoa. Mut Pikachu iski sieltä. Marina saa kyllä aika hyviä vetoja. Omaan kokoelmaan. Että alkaa mun oma kokoelma näyttää ihan huonolta Marinan kokoelmaan verrattuna. Itse ei enää pääse availemaan samaan tahtiin näitä, niin täytyisi joku kerta hyppää jonoa itsekin, mutta ei kehtaa. Hyvä. Mutta sitten Marinalle vielä Terastal-festivaali. Katsotaan, mitä täältä saadaan. Saadaanko täältä vielä Pikachun kaveriksi joku superosuma. Nyt kun Marinan tästä pakasta kyse, niin mä uskallan kokeilla sitä
sitä kikkaa tuossa 1, 2, 3, 4. Katsotaan. Pokeball on perus reverse, eli aina kun revu on vähintään Pokeball, Master Ballista erikseen. Okei, no niin. No mut sitten katsotaan, mitä täältä saadaan, mitä Terastral meille tarjoaa. Mut se on kiva, että on noita Pokeballeja tässä japanilaisessa setissä niinku muutenkin. Mä tykkään niistä, että on vähän jotain niinku muutakin kuin perus reversee. Dudunsparce, Vaporeoni, Glass Trumpet Pokeballi ja Vaporeoni EX oli siellä. Marinalle lähtee siitä pikkasen Terastralia. Otetaan Vaporeon siihen. Mulla taitaa olla tää englantilaisen, niin voidaan verrata, miten noi eroaa sitten myöhemmin keskenään. Mut se on toi japanilainen Vaporeon, niin sit laittaa vielä toi Glass Trumpet tonne omaan. Korealaisessa 1v1 on sitten erinäköiset reverse Pokeball, Master Pokeball. Okei. Itkö se ehkä kiva saada joskus? Tai ehkä katsoa, että korealaisissa voisi Marina ja Tanja tulla lukemaan aina, miten niissä lukee. sitten meillä olisi tietoa. Nyt on vähän kehnosti tietoa näistä, kun japanin kieli ei oikein taito. Mutta siinä oli Marinalle lähtee nuo. Ja taas päivän ensimmäinen lähetys on perillä. Marinalle lähtee siitä Pikachu, Vaporeoni ja Glass Trumpet Pokeballi. Ja siinä on toimitettu nuo nopeasti ja tehokkaasti suoraan kotiin. Hyvä. Se oli numero 17 tilaus. Kiitos Marina taas tilauksesta. Ja seuraavaksi katsotaan sitten numero 18. Katsotaan täältä. 18. Meillä on Pasi. Onko Pasi täällä? Pasi nappaa Astral Radiance. Kaikki mitä löytyi, eli nämä 3 viimeistä. Oliko Pasi paikalla? Kyllä, Pasi on paikalla. Ei muuta kuin katsotaan Astralit, mitä näistä löytyy. Astral Radiancesta tässä on ollut kiva toi Trainer Gallery -kokoelma. Ja katsotaan, saataisiko täältä sinne lisää vetoja. Vähän oli tiukassa ensimmäinen pakka. Ekat kortit ikinä. No niin, toivotaan, että Pasille silloin osuisi tää niin sanottu aloittelijan tuuri. Sitä meillä on monesti näissä liveissä ollut. 1, 2, 3, 4. Täytyy muistaa taas trikki. Ja Pasille ensimmäisiä kortteja. Nyt toivotaan, että täältä tulee hyviä osumia. Lähdetään katsoa. Ainakin lenkkarit on kunnossa. Ja sitten katsotaan Goldaki, Grantti, Tediursa, Mantine, Skytheri, Hison Baskulin, Hison Voltorbi, Ursaringi, Reverseholo ja Rapidash. Siinä oli ensimmäinen pakka. Se oli vähän peruskortteja alkuun. Mutta sitten katsotaan, saataanko täältä lisää. Oona blessaa Pasin ensimmäiset kortit. Toivotaan, että täältä tulee valkoinen koodikortti oli tässä. Eli silloin kun tämä koodikortti on musta, niin se tietää aina, että silloin tulee vähintään joku holo tai parempi. Lähdetään katsoa. V-Star-kortti tuli sieltä. Canceling Cologne, Shieldon, Kissakin oli siellä, Tipu. Katsotaan mitä muuta täältä tulee. Toivotaan, että tulee osumia nyt Pasin ensimmäisistä. Mamoswine tuli sieltä. Ja kaikkia viimeisen pakan varaan. Toivotaan, että tulee Last Pack Magic. Katsotaan, mikä tuo V-Stars on. V-Star, toi kortti, mä en oikein tiedä. Tässä on näitä V-maksuja, V-kortteja, niin mä uskon, että se liittyy siihen pelillisesti. Valkoinen koodikortti oli siellä. Toivotaan, että sieltä tulee Trainer Gallery. On nähty näistä valkoisistakin koodikorteista. Toivotaan, että nyt osuisi Pasille. Tievul, tässä oli vissiin vetokorttikin tuli heti päällimmäiseksi. Mutta katsotaan, mitä muuta täältä tulee vielä. Toivotaan, että täältä tulee jotakin osumaa. Jyskerillä on kengät iso. Voi. Mutta Pasi Cleavor, sieltä tuli kuitenkin Trainer Gallery-kortti. Nice, se nappasi sieltä vielä. Hyvän kortti tähän loppuun. Oli Last Pack Magic, niin kuin monesti tässä on käynyt, että viimeinen pakka on se, mikä osuu. Ja vaikka oli valkoinen koodikortti, niin silti
Sieltä saattaa osumia tulla, että siihen ei kannata luovuttaa. Hyvän näköinen Clearvor. Laitetaan se tuosta Pasille menemään. Ja laitetaan toi Trainer Gallery vielä tohon. Mistä on aika makeen näköinen toi, niin laitetaan se vielä tommoseen Lorin. Siinä saa Pasi kokoelman avattua näillä. Hyvä. Kiitos Pasi, kun olit mukana. Nää lähtee sinulle tuosta postiin. Postiin muuten nyt siitä puheen oli, huomenna ei varmaan vielä lähde. Nyt saattaa tulla parin päivän viiveellä sitten. Huomenna on pyhäpäivä anyways, niin mä saan vietyä nää varmaan vasta tiistaina. Hyvä Pasi, kiitoksia. Kiitoksia, että mä pelottaa, että sleeve-kortit taittuu. Mä yritän varovasti. Mä opin koko ajan. Aika hellästi ne saa sinne laitettua. Mut kiitos Pasi. Tää oli tilaus numero 18. Sitten jatketaan. Seuraavaksi meillä on 19. Otetaan se tosta. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tuolta. Jussi T. Onko Jussi T paikalla? Heatwavea tulisi 1 kappale. Ja sitten 151 olisi tossa 2 kappalein tulossa vielä. Jussi T paikalla, Pasi, tää on koukuttava. Tää on, kyllä. Ja toivottavasti viihdytte täällä meidän seurassa pääsiäisen kunniaksi. Tässä meidän pääsiäis special livessä. Lähdetään kattoo Jussi T Heatwaveista ensin, niin sit katsotaan noin 151. Lähdetään kattoo, mitä Heatwaveista saatas. Täällä pakat on blessattu moneen otteeseen, niin toivotaan, että vetoja saatas Jussille täältä Heatwaveista. Heatwaveista meillä on ollut kanssa aika hyvä tuuri. Ollaan saatu Eaton's Type Lotionia, ollaan saatu vaikka mitä siistei kortteja silloin aikaisemmin, kun meillä oli joskus. Electrovire EX tuli sieltä. Se oli tämän pakan veto, mutta Electrovire, niin kuin jotkut tietää, niin Electabuzz oli alkuperäisesti mun lemppari Pokemoni, nyt saatiin tää Electrovire. Tää ei ole niin siisti mun mielestä. Electabuzz on siistimpi kuin tää sen seuraava muoto. Onko tänään tullut Itis? Ei ole Itistä tullut tänään vielä ollenkaan. Pokepappa tuolla odottaa, että koska Itis näkyy, mutta ei taida itse asiassa näissä pakoissa olla. Mä itse asiassa tiedän tuossa V-Star Universeissa. Siinä toi V-Star Universe on vähän niin kuin toi Crown Zenith, niin siinä on niitä samoja kortteja. Katsotaan sitten 151. Olisiko täällä Charizardia, Bulbasauria, Squirtleä, mitä vaan. Milloin kauppa menee kiinni? Me ajateltiin, että tuossa 7 laitettaisiin kiinni, koska tosiaan tää oli tämmönen spesiaali live, niin pidetään tää tämmöisenä lyhyenä pikapätkänä. Mutta kaikki pakat, mitkä on ennen 7 ostettu, niin ne avataan. Poliwhirl tuli sieltä, tosi hyvän näköinen kortti. Tämäkin. Katsotaan tosta pääseen taikaa. Gengar tuli sieltä vielä. Harmi, ettei tullut sitä Master Ball Gengaria. Ja sitten vielä Fearow ja Ivysaur. Hyvän näköinen Poliwhirl. Tää on siistin näköinen. Kattokaa mitä hyvän näköinen toi kuvitus. Ja hyvän näköinen toi holopattern tässä. Tosi makea näköinen. Jussille kyllä nyt nappas. Aika hieno Poliwhirl. Laitetaan se tohon vielä toi kovaa muoviin, niin se pysyy hyvänä siellä. 151, tää japanilainen 151 kyllä tarjoilee. Katsotaan vielä toi seuraava, mitä saadaan täältä. Katsotaan mitä saadaan täältä. Toivotaan, että vedot jatkuu. Näistä tää vetoprosentti on aika hyvä mun muistaakseni näissä japanilaisissa muutenkin. Katsotaan mitä saadaan. Rattata tuli sieltä. Koffing, Rhydon. Sieltä tuli Pokeball tuo Goldeen. Alakazam Full Artti. Kattokaa miten hienon näköinen. Vitsi nää on siistejä nää japanilaiset. Mä oon kyllä ihan näistä ihan fiiliksissä. Sitten oli ilmapallo ja Poliwrath vielä siihen. Mutta siis tää on niin makea näköinen. Alakazam oli yksi mun lemppareista kanssa. Tääkin on niin hyvän näköinen tää. Taas ihailen tätä kamera ohi. Me menee hirveästi aikaa, näin kun me vaan tuijottelen näitä kortteja, mutta tosi siisti näköinen. Toi näyttää just toi tausta semmoiselta vääristyneeltä. Ja nyt varovasti laitetaan se tonne. Kattokaa nyt, tommonen vääristymä tuolla taustalla, toi on sikamakeen näköinen. Hyvän näköinen full artti. Laitetaan se vielä tohon
menemään tuohon. Alakazam tosiaan Gengarin kanssa oli yksi semmonen, se oli aina niissä Pokemon-peleissä ikinä niitä itse saanut, kun ne piti aina vaihtamalla olisi niinku pystynyt ottaa, mutta sitten ei ikinä saanut niitä vaihdettua kenenkään kanssa. Linkkikaapet ikinä toiminut tai sitten oli jotain ongelmaa muuta. Mut katsotaan täältä Jussin setit vielä. Kiitos Jussi, että olit mukana. Katsotaan vielä, Jussille lähtee tästä Heatwavea ja vähän 151 Japanin versiota ja vedot oli seuraavanlaista, eli Goldeen, Pokeballi tuli sieltä, Alakazam EX Full Artti, tää tosi makea näköinen Poliwhirl, ja sitten vielä tää Electrivire. Tää oli kyllä sikasiisti toi Poliwhirl tosta. Hyvän näköiset kortit, laittaa ne menee Jussille tuosta. Ja oliko se design-muki siinä vielä, voisi ottaa huikan siitä vettä. Tää oli numero 19, kattokaa Pokecorner Design, nice. Eli 19, sitten näen seuraavaan. 20 tulee seuraavaksi. Tää on jonossa tällä hetkellä 7 joku haluaa vielä tulla mukaan. 15 minuuttia aikaa vielä liittyä jonoon. Jos olette tonnin kuppi, se pitää laittaa sitten sleeviin, kun on juotu. 20 seuraavaksi meillä on täällä Susanne on uudestaan mukana Terastal-festivaalilla. 2 kappaletta Terastralia lähtee nyt. Terastral 1. Onko joka kerta uusi designmuki? Nyt oli sama kuin viime kerralla. Tuosta Pokepappani voisi katsoa meille uuden boksin Terastralia sitten tuossa noin, niin nyt on ensimmäinen boksi taputeltu. Ja Oliko Susanne paikalla täällä? Kyllä on näköjään. Siellä sydämiä lentelee ja katsotaan Susannen Terastralit vielä täältä. Lähdetään katsoa mitä saadaan. Let's go. Tosiaan, jos haluatte tulla mukaan, niin pokecorner.fi-sivut löytyy vielä pakkoja, mitä meillä on. Meillä on aika hyvä määrä näitä japanilaisia. Ja mä en muista se trikkiä, nyt mennään näillä suoraan tästä. Katsotaan, mitä tulee. Terastal Festival, mitä se tarjoilee meille tällä kertaa. Katsotaan, on ollut aika hyviä tarjoiluja. Kylläkin. Ja Jolteon EX tuli ainakin sieltä. Metaukkeli, sitten oli Roskis. Turokit tuli kurkkimaan sieltä, mutta Jolteon EX, ota ne sivut vielä pois siitä, jos pystyy. SIR, se itse asiassa saatiin jo yksi Special Illustration Rare tästä. Ja onko mä ymmärtänyt oikein, että näissä aina joka laatikossa on vähintään yksi SIR. Että se Ogerponi tuli sieltä. Mutta katsotaan sitten seuraava. Laitetaan se tohon noin. Hyvä. Siellä on uusi laatikko nyt avattu. Ja katsotaan tää Susanne vielä, mitä täältä saadaan seuraavasta. Lähdetään kattoo nämä viimeiset setit täältä, mitä tulee. Sieltä tulee Reverse Holo, Relicanth Holo, Iso Käsi, Iron Hands. Sitten oliko muuta vielä? Täytyy taas muistaa sitten toi trikki. Se taitaa olla 4 kuitenkin tossa. Joo, japanilais on. Joo, okei. No nyt on uusi laatikko sitten taas. Oli hyvät, oli hyvän näköiset noi kortit tossa noin. Ja Susannille hyvät setit lähtee tohon muiden settien jatkoksi. Jolteoni, mun lemppari näistä Evolutioneista. Ja sitten vielä Iron Hands, Iso Käsi. Iso Käsi Susannelle, että Susanne oli taas mukana. Ja laittaa noin menee sinne Susannen pakettiin. Kiitos Susanne. Ja sit katsotaan, numero 20 oli tämä. Ja seuraavaksi sit katsotaan numero 21. Ja meillähän on täällä, kuka muukaan, musta tuntuu, että meillä Susanne Kidovi, tää jono. Ja meillä on Kidovi paikalla. Katsotaan Kidoville 151 ja Terastal Festivaalia 5 kumpaistakin. Katsotaan tosta 1, 2, 3, 4 ja 5. 5, 1, 5, 1.
Ja sitten vielä uutta Terastralia täältä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Minkälaisia Evolution tai noita tinejä jäljellä? Mä voin näyttää tässä vielä ennen. Täällä on Vaporeoni, Flareoni, toinen Vaporeoni, Glaceon ja sitten vielä 1 Flareoni. Että 2 Flareonia, 2 Vaporeonia ja 1 Glaceon on jäljellä. Kidovi, kummasta halutaan lähteä liikenteeseen? Milläs me lähdetään? Lähdetäänkö 151, sillä lähdetään. Selvä pyy. Siirretään noin Terasarit tuohon sivuun ja lähdetään katsoa 151. Täällä tosiaan 10 minuuttia vielä aikaa, jos haluatte liittyä mukaan. Kauppa auki vielä 10 minuuttia. Sen jälkeen pistetään kauppa kiinni, että päästään mekin pääsiäisen viettoon sitten vielä. Ja täällä tosiaan vielä perheen pienimmät on vielä hereillä. Kuuluu tuolla taustalla. Mutta ei muuta kuin Kidovi. Katsotaan, mitä saadaan 151. Toivotaan, että saataisiin... Mä haluaisin nähdä niitä alkuperäisiä startereita. Blastoise, Charizardi, Venusaur, Ponyta ainakin Pokeballina tuli sieltä. Ninetales EX, hieno. Giovanni tuli sieltä ja Skyther. Mä en tiedä, onko tätä Ninetalesia muuten tuossa englantilaisessa 151. Tää EX-kortti. Mä en ihan varma. Hyvän näköinen Ninetales kuitenkin. Laitetaan se tonne sleevi. Ja katsokaa, miten hyvin nämä uppoo tänne. Lagaako nyt? Että se lagi loppuu. Nätti. Sillä aikaa voi hyvin sliivittää noita kortteja. Jos täällä lagaa, niin menen Lea lukemaan kirjaa vielä. On myös enkupakas. Okei, ei lagaa. Hyvä. Siitä tuli vielä Ponyta Pokeballi. Kidovin lähtee tuplavedolla ja sitten jatketaan 151 kanssa. Kidoville lisää osumia haetaan. Katsotaan, mitä täältä tulee. Kokeillaan tuohon. Ei kokeilla. Mennään. Mä en uskalla. Mä en katso niin huono muisti, että mä en muista, vaikka me ollaan tehty se jo. Täältä tulee Vulpix Pokeballi. Hieno. Omastar oli muuten tuossa Fire Redissä aina mun tiimissä, kun mä pelasin sitä. Se oli aina hyvä kortti, tai hyvä niistä fossiileista. Mun mielestä oli parempi toi Omastar kuin Kabutops Fire Redia, kun pelasi. Jos joku on pelannut, niin tietää varmaan. Mutta nyt saatiin Vulpixi Pokeballi. Saataisiko lisää? Tulikortteja satelee. Tää polttelee. Jääkö se sitten Terastralista? Tuleeko se Flareon? Vai tuleeko täältä Charizard? Nyt on tuli irti. Vai tarvitaanko nyt toi Blastoise sammuttaan tuli? Katsotaan mitä saadaan. Pikachu, Krabby, Monkey, Grimer Pokeballi tuli sieltä. Dodrio ja sitten Catcheri ja sitten vielä Butterfree. Grimeri saatiin sieltä. Tämmönen, ei voi kysyä Lealta mitä sanoo, tämmönen limapallo. Se ei tiedä. Laitetaan se tonne sleeviin. Kiva näköisiä näitä Pokeballia. Mä haluaisin nähdä minkälaisen Master Ballia. Ei ole vielä yhtään Master Ballia tullut 1-1. Hei, tein just tilaksi, mutta pitääpi lähteä. Saanko se pakan sitten postattu ihan muuta? Haluatko sä Oona sen niin kuin, suljettuna vai haluatko että me avataan se? Miten sä haluat tehdä? Me voidaan laittaa se myös tälle avaamattomana. Jos sun täytyy lähteä, niin laita vaan tuohon viestiin tuohon kommenttikenttään, niin katsotaan. Hyvä, mutta jatketaan. Sitten täällä pääsiäispuku päällä. Niin ois. Harmi, kun semmoista ei löytynyt. Shelder tuli vaikka suljettuna. Joo, voidaan tehdä niin. Venusaur EX, nice. Machoke ja Dugtrio. Venusaur ja sitten toi Shelderi saatiin tästä. Hyvin tulee näitä vetoja. Tää on kiva avata näitä japanilaisia, kun täältä tulee näitä vetokortteja. Hyvä pääset on myös sinulle. Toivotaan, että saat sit niistä pakoista hyviä pääsiäisvetoja. Kidovilla ainakin tulee nyt hyvä kasa Pokeballeja ja noita EX-kortteja. Muitakin. Katsotaan sitten vielä, mitä saadaan täältä. Tänään on hyvä päivä saada vetoja. Tänään on vetopäivä.
Musta tuntuu, että näistä japanilaisista, niin näitä voisi jatkossakin yrittää saada lisää, kun näissä on hyvä tää vetoprosentti. Nyt on kiva avata. Näitä on vähän hankalampi saada. Mutta tosiaan TCG-kaupalle iso kiitos, että näitä saatiin. Toivotaan, että saadaan jatkossa lisää. Mutta ei mitään, niin jatketaan täältä. Lea huutelee siellä. Tosiaan tytär on vielä hereillä tuolla, niin kuuluu äänet taustalla. Snorlax Pokeballi sieltä. Mr. Mime, Kidovi eilen vetopäivä. Olet pieni hetki, nyt tulee robottitesti, täytyy suorittaa se. Noin. Mr. Mime ja sitten Golbat ja Lapras. Mutta Snorlax tuli vielä sieltä. Senior Mime. Ja tosiaan kauppa vielä auki 5 minuuttia, että jos joku haluaa vielä hypätä jonoon mukaan. Siellä on tällä hetkellä jonossa semmonen, paljon sieltä on suunnilleen jonossa, katoppas. 11 tilausta tällä hetkellä, että menee varmaan sinne 8 pintaan. Mutta jos haluatte vielä mukaan, niin 5 minuuttia aikaa hypätä messiin. Perjantaina, mutta ei tunnu miltään lauantaina. Se on ammattimies, kun on radalla, niin ei tunnu missään. me vedettiin unta palloon täällä. Se on Kidoville vielä, sitten katsotaan nämä Terastra-festivaalit. V-Star ei ole vielä mennyt. Se olisi semmoinen setti, mistä mä itse tykkäisin, koska se on tosiaan Crown Zenithistä. Ja paras bileissä on lapsen ilo. Kyllä, Lea on ihan fiiliksissä täällä näin, kun saa viettää papan kanssa aikaa. Ja siellä se kattelee. Hyvä, mutta katsotaan Kidoville, saataisiko täältä Evolutioneita. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Nyt siis olemassa loppukoselli. No, ei se mitään. Pääset fiilistelemään kuitenkin meidän mukana, niin se on pääasia. Ja taaskaan ei muista sitä trikkiä, niin lähdetään kattoo vetoja täältä Kidoville. Toivotaan, että tarjoilee Terastra Festival, ainakin Feraligaattori, sieltä tulee Terapagos EX. Nice. Tuleeko muita? Umbreon, otetaan se tosta Kidoville talteen. Ja sitten noi catcherit. Samoin kiva kannustaa muita. Se on mukava tässä näin. Itse kun avaan, niin ei ole semmoista samanlaista hypetystä täällä taustalla, eikä niinku ole sitä yhteisön tukea. Mielestäni on paljon siistimpää ja kiva tehdä tätä, että saa niinku porukalla avata ja fiilistellä näitä vetoja. Se tuo siihen vähän semmoista lisämaustetta. Tai näin mä oon ainakin kuullut kommenteista, jotka on täällä ollut mukana, niin että on tykännyt kyllä. Pokemon yhteisö best. Kyllä, täällä on hyvä lämmin henki. Meillä on tosi hyvä fiilis ollut näissä meidän kaikissa liveissä, mitä me ollaan keskiviikkoisin pidetty. Sama täällä. Ja ei muuta kuin jatketaan täältä. Katsotaan, mitä saadaan Terastra-festivaalista Kidoville vedettyä. Itis ainakin. Itis tuli käymään. Katsotaan, saadaanko mitään muuta. Okidogi EX. Delfiini tuli sieltä kattelemaan. Berryä vähäsen. Lartsa. Ja Mortis Conviction. Ja vielä olisi 2 minuuttia aikaa tosiaan, jos haluatte liittyä jonoon, niin ei muuta kuin tervetuloa vielä kerkiää. Okidogi lähti sieltä Kidoville. Otetaan se. Ja lisää. Eka itis. Se oli päivän ensimmäinen itis. Katsotaan, tuleeko lisää. Saataisiko me täältä tiukkaan on nämä pakattu. Wop. Ja wop. Itis on mun leppareet. se on meidänkin. Siitä on tullut semmonen läppä. Se oli hyvä siinä pari liveä sit, kun oli Silver Tempestia, niin itiksiä vaan sateli joka paikasta. Niitä tuli monta. Sieltä tuli Pokeball Iron Jugulis, Vaporeon EX, nice, Hotti, Pari Puffin, Amarys ja sitten vielä Norsu. Minuutti vielä aikaa tosiaan hyökätä jonoon, jos haluatte. Kauppa menee sitten kiinni. Vaporeon multa puuttu. No niin, nyt sait Vaporeon EX vielä tonne mukaan. Se lähtee siitä. Kidoville mukaan tosta noin. Ja sitten oli vielä toi Pokeballi. Enää Umbreon noista, sitten on kaikki 9. No niin, toivotaan, että se tulee. Vielä on pari pakkaa tossa jäljellä. Toivotaan, että se saadaan sieltä.
tosta Pokeballi. Vielä on 2 pakkaa jäljellä. 2 pakkaa mukana. Näistä livestä ekat kortit sille tielle jäin. No niin. Sisäkuvia vaikka. Ei tätä yritä peittää. Siellä se paistaa. Paistaa ja saa iloisesti paistaakin. Sitä ei auta peitellä millään estoon. No niin, ei mitään, mutta katsotaan mitä saadaan täältä seuraavaksi. Katsotaan saadaanko Kidoville se Umbreoni, mikä puuttuu. Jolteon ainakin sieltä tuli. Otetaan se tuohon sivuun. Sitten Iron Leaves. Ja oliko muita vielä. Ja kauppaa on nyt tosiaan kiinni, eli nyt avataan vielä kaikki, mitkä jonossa oli. Kiitos muuten kaikille, jotka olette osallistunut tänään vielä. Ja tää tuli vähän tälleen lyhyellä varoitusajalla tää sunnuntai-live, mutta kiva, että saatiin porukkaa tänne ja on ollut hyvä fiilis ja hyvä meininki livessä. Siitä lähtee tuo ja Jolteoni vielä Kidoville. Nämä oli just niitä promoversioita, taisi olla englantilaisessa. Laitetaan se vielä tosta tonne mukaan. Hyvä hengättää välttää roskien viemistä. Se on kans tapansa kullakin. Ja sitten vielä, katsotaan Kidoville Last Pack Magic. Tuleeko Terrastralista osumaan? Tuleeko keskiviikko live? Kyllä me pyritään pitämään keskiviikkonakin. Nyt oli tämmönen special, kun saatiin nämä japanilaiset tuotteet tuossa loppuviikosta. Ne ei olisi kerennyt siihen keskiviikkoon, niin ajattelin, että kokeillaan tällä. Ja näitä jäi vielä sen verran, niin kyllä me varmasti pidetään keskiviikkona taas live. Last Pack Magic, Kidoville toivotaan osumia. Flareon ainakin sieltä saatiin. Otetaan se tohon. Fluttermane. Sylveon Pokeballi, nice. Sieltä tuli ainakin Kidoville Sylveoni. Ja sitten tulee Special Illustration Rare Iron Leaves, vai mikä tää oli? Mä en muista sitä nimeä, mutta Special Illustration Rare saatiin Kidoville täältä. Saadaanko jotain muuta vielä? Sieltä ei tainnut tulla muita osumia, mutta Special Illustration Rare lähti siitä Kidovin matkaan. Hyvän näköinen kortti. Tämä Future-kortti, se oli, mun mielestä tämä on Iron Leaves, onko? Disco Leaves, tämä Disco Stew. Katsotaan se, ei yksikään lähetys saa jäädä. Hyvä Tontsa, toivotaan ettei jääkään, toivotaan että olet aina paikalla, hyvä hypettäjä. Ja kiva nähdä aina tuttuja nimiä täällä listalla. Siitä Special Illustration Rare. Ei mahu enää tonne, nyt ei APn telineeseen mahdu enää vedot. Nyt on vetoja täynnä toi teline. Täytyy katsoa, laitetaan Sylveonin vielä, Pokeballi vielä tonne Kidoville tosta mukaan. Noin. Ja pistetään vielä Kidovin Flareonkin tonne. Katsotaan aika pitkälti, mä yritän saada vielä jotakin englantilaista tuotetta siihen keskiviikkoon, mutta näillä mennään ainakin nyt alustavasti. Hinnat voi katsoa tuolta pokecorner.fi-sivulta, sieltä löytyy eri pakkoja ja minkä hintaista tuotetta siellä onkaan, niin ne on siellä. Kidoville laitetaan vielä noin menemään tosta. Sitten katsotaan vielä tää vetostandi täältä. Laitetaan tosta toi Special Illustration Rare tonne pohjalle. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Eli Flareoni, Sylveon Pokeballi, Jolteoni, sitten tulee Iron Leaves, Iron Jugulis Pokeballi, Vaporeon EX, Ogidogi EX, sitten Terrapagos EX, Umbreoni, sitten tuli 151 Snorlax Pokeballi, Shelter Pokeballi, Venusaur EX, Grimer Pokeballi, Vulpix Pokeball, Ponyta Pokeballi, paljon Pokeballeja tuli tuolta 151 Ninetales EX, ja sitten oli vielä tämä Special Illustration Rare tuosta Terrastralista viimeinen. Hyvä, Kidoville nappaa tuosta nuo. Laitetaan ne menemään sinne päin ja katsotaan seuraavat. Tämä oli numero 21. Meillä oli vielä tässä muutamia tilauksia tosiaan jäljellä. Oli 21, nyt seuraavaksi mennään 22. Katsotaan täältä tuosta 151, yksi kappale, oliko Kirsi paikalla? Se on Kirsille menossa. Katsotaan tosta 151. Oliko Kirsi paikalla vielä? Kiitos livestä, kiitos
Tontsa, että olet mukana. Kirsi on paikalla. Kirsille 151 snaippaus. Toivotaan, että täältä osuu vetoja. Ei muuta kuin lähdetään kattoo, mitä täältä tulee. 151 täällä on täällä taitaa olla noin alkuperäiset. Charichar taitaa olla paras, mitä täältä tulee. Toivotaan, että täältä tulee osumia. Katsotaan, mitä saadaan Kirsille täältä. Toivotaan, että jotain hyvää. Meowth, Charmander ainakin. Psyduck Pokeballi lähtee sinne päin. Arbokki EX. Ja sitten Trainer ja Cloyster vielä. Sieltä ainakin saatiin Arbokki laittaa sinne matkaan. Laitetaan se tosta. Jännän näköinen toi Cobran suu tossa noin. Kun 3D ja sitten vielä Migreeniankka, Psyduck, Pokeballi. Tosiaan tätä ei englanninkielisessä versiossa näitä Pokeballeja ole tässä 151, niin nämä on aina semmoisia vähän spesiaalimpia kortteja. Sitten monelle keräilijälle japanilaiset on vähän hankalampia ne löytää, niin nämä laitetaan Kirsille menemään tuplavedolla. Ja se on näissä japanilaisissa hyvä puoli, että näistä tulee useampia vetoja. Laitetaan ne menee Kirsille. Kiitos tilauksesta, Kirsi. Ja katsotaan seuraava. Tämä oli numero 22. Ja seuraavaksi meillä on numero 23. Katsotaan, mitä siellä oli. Katsotaan tosta noin. Journey Togetheria. Tomille 3 kappaletta Journey Togetheria. Katsotaan, mitä täältä saadaan. Oliko Tomi paikalla vielä? Katsotaan, viimeiset englantilaiset itse asiassa lähtee nyt, mitä meillä oli. Toivotaan, että täältä tulee osumia. Kippari on paikalla, kyllä. Ei muuta kuin lähdetään katsoa Kipparin setit täältä. Toivotaan, että Journey Together antaa vielä. Me ollaan tänään saatu jo Journey Togetherista Articunoa ja Hops Wooluuta ja toivotaan, että saadaan vielä jotain siistiä napattua täältä yhteiselle matkalle. Aina klassikko. Joka kerta cornerissa heitetään toi sama juttu. Mutta ei mitään, lähdetään katsomaan, mitä täältä tulee. Toivotaan, että saadaan jotain vetoja vielä noiden meidän muiden Articunoon ja Hops Wooluun lisäksi. Katsotaan, mitä täältä tulee. Tyranitar oli ensimmäisessä. Katsotaan, ja reunarauha. Kyllä, Kidovi, siitä pidetään kiinni, että reunat ei vilku ja juontaja ei hypetä ylimääräistä, kautta höpötä ylimääräistä. Joo, katsotaan se vielä. Sitten tosta katsotaan, mitä meidän Journey tarjoilee. Katsotaan täältä. Nyt tulee, katsotaan. Toivotaan, että tulee osuma täältä. Ainakin kova hypetys on päällä. Toivotaan, että täältä tulee. Velusa EX tuli sieltä. Tuli osumaan sentäs. Velusa EX Barracuda tuli pomppimaan sinne. Katsotaan se tohon omaan suojukseen. Noin. Ja sit jää Last Pack Magic vielä. Tiukka toi sleeve. Se saatiin paikalleen. Noin. Ja sitten vielä viimeinen Journey Together Kipparille. Toivotaan, että Last Pack Magic on tänään se juttu. Se on ainakin aikaisemmin tässä ollut kyllä. Nyt Kippari toivotaan, että osuu. Ei muuta kuin let's go. Toivotaan vetoja. Lähdetään katsomaan, mitä saadaan. Remoraid, Carablast, Kecleon, Torchic, Regice, Hopping Corviknight tuli sieltä. Vähän energiaa, Volcarona, Larvesta ja sitten Iris Fighting Spirit tuli sieltä vielä. Kyllä se Last Pack Magic vaan toimii. Kyllä se vaan toimii. Katsotaan. Oi, täällä alkaa pikkuväki väsähtämään pikkuhiljaa. Niin Lea oli menossa nukkumaan juuri tuossa noin. Niin sillä aina toi nukkumaan meno on vähän se hankalin. Mutta laitetaan Iris vielä tonne mukaan. Nämä lähtee Kipparille mukaan. Tosta Kipparille hyvä stäkki Journey Togetheria. Katsotaan vielä noin vedot tosta. Eli tää oli Velusa EX ja Iris Fighting Spirit.
ne lähtee siitä kipparille matkaan. Oliko siinä se vesilasi vielä? Täällä on Pokecorner-muki. Pokecorner-muki, aivan. Ei ollut vesilasi vaan. Tiri, Pokecornerin special muki. Kiitoksia kippari, oli numero 23. Katsotaan seuraava. Meillä on täällä, katsotaan yksi, se on 07. Katsotaan, onko missattu yksi. Mennään tänne vähän taaksepäin. Tossa. Katsotaan se vielä tosta. Kyllä, täällä on. Onko Christian täällä vielä? Oliko paikalla? Testo Barbaari. Katsotaan, onko Testo Barbarian paikalla. Eli täällä olisi ensimmäinen V-Star Universe. Kyllä, Testo Barbarian olisi seuraavaksi. Kiitoksia, että tullut mukaan. Tuossa oli vielä 151. Testo blessataan. Toivotaan, että Testolle osuu. Kummasta Testolla lähdetään liikenteeseen? Otetaanko V-Staria vai 151? Itse aloitetaan 151, eikö niin? Jätetään toi V-Star, kun sitä ei ole tänään vielä avattu. Jätetään se vielä tohon noin, niin katsotaan täältä Testolle osumia. 151 lähdetään liikenteeseen. Come on, Testo. Toivotaan, että täältä tulee hyviä osumia. 151. Lähdetään katsoa, mitä Testolle saadaan napattua. Ainakin lähdetään Polivagilla liikenteeseen. Voltorbi, Pirgeotto ja Mr. Mime gängi tuli sieltä. Art Rare, katsotaan tuleeko muuta. Nido King ja Hypno ja sitten vielä Primeape oli siellä, mutta hei, sieltä tuli koko gängi, Mr. Mime ja laitetaan ne Testolle menemään tosta. Noin. Hyvän näköinen kortti muuten, hauska gängi. Laitetaan sekin tommoseen vielä tosta kunnon muoviin, niin ne voi siellä sitten meemeillä rauhassa. Testotiimi, siellä on Testo Barbari porukka. Sitten katsotaan V-Staria, eli V-Star on vähän niin kuin tosta Crown Zenithistä tehty, tai japanilaisversio. Eli katsotaan, mitä täältä saadaan. Ei muuta kuin lähdetään katsoa, mitä tästä V-Star Universesta löytyy. Haunter ainakin. Ja sitten katsotaan, mitä muuta löytyy tästä setistä. Ainakin erilaisia pokepalloja tulee. Charizard, V-Stari, nappa sieltä. Katsotaan, mitä muuta. Sieltä tulee Lucario, Mew. Ja mitä muuta vielä. Marep tämmöisellä hienolla holokuvioinnilla. Nice. V-Star Charizard. Ainakin napattiin sieltä. Nyt oli kyllä vetoja. Kyllä nyt tässä on V-Star Universe. Tää on kyllä aikamoinen setti. Täällä on tosi hyvä toi Trainer Gallery. Eli siellä on tosi paljon noita tommosia makeet kortteja. Mutta Charizard V-Star. Laitetaan Charizardkin sille omaan tommoseen. Vaikka toi ei ehkä arvokkaan Charizardi ollut, mutta kuitenkin hyvän näköinen, laittaa se tohon vielä. Testolle kyllä nappas aika hyvät setit tästä. Ja V-Starista tosiaan muistan, mä näitä vielä tosta noin V-Star on, näitä riittää kuule. Tossa on hyvän näköinen toi holokuviointi tässä Marepissa. Sitten oli Mewtä ja sitten oli vielä toi Lucario. Hyvän näköiset kortit. Ne lähtee Testolle. Kiitos Testo, että olit mukana. Sait vielä noin Charizardin ja sitten vielä Mr. Mime Testo-gängin. Ne lähtee Testolle. Kiitoksia. Sitten katsotaan, mihin jäätiin. Mennään tosta noin eteenpäin. Jätiks me numeroon 24? Eikö? Joo, 24. Katsotaan se tosta noin. Meillä on täällä palaava mestari. Jälleen kerran. Meillä on Kidovi laittanut Terastal-festivaalia 5 kappaletta. 1, 2, 3, 4 ja 5.
Ja sitten oli V-Staria 3. 1, 2 ja 3. Yes, eli se sylve on kotiin Kidoville. Toivotaan, että se tulee kotiin. Pokepappa, voiko sä katsoa, oliko toi viimeinen näitä? Joo, oli. Sitten katsotaan vielä tosta, kummasta lähdetään liikenteeseen. Lähdetäänkö Terastrallit vai avataanko toi V-Stari Kidoville? Kummasta lähdetään liikenteeseen? Tarvittiin jonkun pidemmän mahtipuolinen intro kyllä. Kyllä. Katsotaan tosta noin, oliko Kido vielä paikalla, kummalla lähdetään liikenteeseen. V-Star. Lähdetään V-Starilla polkemaan nyt eteenpäin. Lähdetään katsomaan, mitä täältä saadaan. Toivotaan, että täältä tulee jotain siistiä. Saadaan näytettyä, mitä ensi viikolla on sitten tarjota. Jos näitä riittää vielä, niin ei muuta kuin lähdetään katsoa V-Star, mitä täältä tulee. Siellä on ainakin Dusklopsia, Fluffia, Tievulia ja sitten tulee kaiken näköistä supporttia. Siellä on kaiken näköistä arenaa. Sieltä tulee Dialga V, nice. Sitten tulee Toxicroakia ja sitten Holo Energy vielä. Nice. Nice. Ja Dialga V tuli sieltä. Otetaan se tonne Kidoville. Joo, ei tainnut olla niin, ne taisi loppuun. Ne täytyy tilata Terastralia lisää. Se oli hyvin suosittua tänään näköjään. Ne meni kaikki tunnissa. V-Starilla jatketaan. Toivotaan, että lisää. Dialga on majesteettinen. Tässä on mun mielestä vielä paremman näköinen Dialga tässä setissä saatavilla, mutta lähdetään katsoa ne vielä. Ja tässä oli hyvän näköiset kultaiset 4 Origin Form Dialga palkia ja sitten on toi Arceus vielä. Ja taisi olla, mä en muista oliko tässä setissä jopa se Giratinakin. Mutta sieltä tulee seuraava veto. Katsotaan tuleeko muuta. Hyvän näköinen toi Illustration Rare. Ja sieltä tulee vielä V-korttikin Galarian Zapdosta. Sitten sieltä tulee vielä Deoxista. Kaikkea tulee. Nyt tulee osumia joka puolelta. Hyvä. Täältä tulee onko toi Panzer V. Laitetaan se tosta Pokecorner-telineeseen. Ja sitten oli vielä tämä. Mä en osaa sanoa, mikä tämän nimi on. Nämä on näitä uusia, että mä en osaa sanoa tämän nimeä. Japani ei taitu. Oliko Gudra tai joku sinne päin taisi olla tuo. Joo, Gudra oli tää. Tuosta kuvasta vaikeampi nähdä, kun se on tolleen lysyssä, mutta ei se mitään. Laitetaan se menee tonne Kidoville. Kidovin collection kasvaa. Katsotaan, tuossa oli nyt. Katsotaan noin. Miten noita tuli 2. Kidovin collection kasvaa. Laitetaan ne tosta menemään näin. Noin. Ja sitten vielä oli V-Staria. Sama kortti, mutta englantilainen. No niin. Hisujen Gudra oli tuo. Toivotaan, että täältä tulee vielä lisää vetoja Kidoville. Tämä V-Stari on aika makea setti. Katsotaan, mitä saadaan täältä. Mä toivoisin, että saataisiin niitä kultaisia, just niitä Origin Form-kortteja. Ja tää on tosiaan vähän vastaava kuin englantilainen Crown Zenith, mikä olisi semmonen setti, mitä olisi tosi siisti kerätä. Täältä tulee Lunatone. Nice. Sitten Suicune V, hyvän näköinen kortti. Lisää tuleeko vielä Keldeo ja sitten Galarian Articuno. Tää on hyvän näköinen. Tää olisi kans yksi semmonen chase. Tässä on myös toi Ente ja Raikou. Mun mielestä hyvän näköiset kortit. Siisti näköinen Suicune. Se lähtee Kidoville tosta. Tässä setissä on makeita kortteja. Kyllä kattokaa minkä näköinen. Menee kaikki toploaderit laitetaan tänne menemään. Nämä on sen verran hyviä kortteja, niin laitetaan kaikki. Ja sitten oli vielä tää Lunatone. Siinä on myös Illumise ja Volbeat mukana. Katsotaan. Kiinaisia harkinnassa jostain löytyisi. Ehkä mahdollisesti voisi ottaa. Mulla on ollut korealaisiakin joskus. Mutta tosiaan
näitä ulkomaalaisia, japanilaisia ja näitä on vähän hankalampi saada. Täytyisi löytää sellainen luotettava lähde, mistä niitä saisi sitten, niin sit voisi harkita. Mutta nämä oli ainakin hyvännäköisiä. Hyvät setit saatiin Kidoville tästä tuossa on noin. Hyvät setit saatiin tuosta V-Starista. Ja sitten katsotaan, mitä Terrastralista saadaan vielä. Looking for Leafeon. Gets legendary instead. Näin siinä käy. Sitä mitä haluaa, niin sitä nyt ei ole saanut. Katsotaan mitä löytyy sitten Terrastralista vielä Kidoville. Tää oli itse asiassa taisi koko laatikko mennä näitä Kidovin osoitteeseen, niin katsotaan mitä täältä löytyy. Ja tosiaan nämä japanilaiset oli TCG-kaupan kautta saatu, niin sieltä jos kiinnostaa, niin voi käydä kattelee, mitä japanilaisia heitä löytyy. Sieltä tuli ensimmäinen veto, katsotaan tuleeko muita. Tässä ei tainnut, tossa ei tainnut olla muuta kuin tämmönen vihreä kortti. Täällä oli eka full art. Noniin, katsotaan saataisiko täältä. Me ollaan saatu tänään kanssa muutama full artti täältä. Special Illustration Rareikin on tullut muutama ja niin näissä japanilaisissa taitaa olla niitä vähän enemmän. Tässä on stäkki APn teline täynnä. Kirjoitin monempien laatikoiden SR. Jep. Se on ainakin yksi on mun mielestä taattu, mutta voihan niitä olla enemmänkin. Sitä ei tiedä. Katsotaan mitä täällä on. Sinischa oli tuo. Yes, ja ei muuta kuin jatketaan. Mitä täältä saadaan? Saataisiko täältä Evolutioneita? Ogerponi ainakin saatiin. Jirachi. Ja sitten on näitä trainer-kortteja. Ogerponi oli siellä. Katsotaan se. Terve ja tervetuloa kattelemaan. Meillä on täällä kauppaa valitettavasti jo kiinni, mutta käydään jono vielä läpi. Täällä on vielä riittää availtavaa hetkeksi aikaa, niin tervetuloa viettämään pääsiäisiltaa meidän kanssa. Avataan japanilaisia boostereita, Terrastrals-festivalia, ja nämä oli tietenkin meidän Kidovin kortit oli nämä. Nämä lähtee, ei pysty, kauppa on jo kiinni valitettavasti tältä päivältä, mutta käydään nämä tilaukset läpi vielä, mitä meillä oli. Ja sieltä tulee Esi-Itis, katsotaan tuleeko vielä jotain muuta täältä. Ja Raiko EX, tai oliko tuo Raging Boltti. Mutta tosiaan tänään pidetään tämä live pikkasen lyhyempänä, kun meillä on pääsiäisvieraitakin täällä, niin että saadaan päästään vielä kaikki pääsiäisen viettoon sitten, niin ei pidetä hirveän myöhään liveä, eli nyt on tosiaan sen takia kauppa jo kiinni. Ja keskiviikkona sitten jatketaan taas normaali aikaan 20.30, mutta mennään vielä Kidoville vielä näitä vetoja. Toivotaan täältä lisää. Joo, keskiviikkona on hyvä tulla linjoille. Meillä on keskiviikkona se yleisin päivä. Tämä sunnuntai oli vähän tämmöinen spesiaali tällä kertaa. Mutta jatketaan Kidoville. Saataisiko täältä vielä osumia? Toivotaan näin. Katsotaan mitä tulee. Sinistä tuli sieltäkin. Fesandipiti. Sieltä tulee Finisen Pokeballi. Sylveon EX. Nice. Se saatiin sieltä vielä ja oikeaan osoitteeseen. Ja sitten oli vielä Seeking. Mutta Sylveoni, kenekään muullekaan kuin Kidovillehän se kuuluu. Sinne se menee. Sinne se kuuluu. Ja Sylveoni oli kutsuttu kotiin siellä Joni, niin nyt ainakin saadaan se tässä muodossa napattua. Hyvän näköinen Sylveon EX. Ja sitten oli vielä tuo Delfiini Pokeballi. Tosta se lähtee mukaan. Noin. Ja sitten kaikki mukaan toivotaan Last Pack Magic. Toivotaan vielä, että Kidoville nappaa täältä viimeisestä Terrastralista vielä hyvät vedot. Toivotaan, että saadaan osumia täältä. Ei muuta kuin blessataan ja lähdetään kattoo viimeiset vedot. Otetaan tosta. Toivotaan, että saadaan täältä joku kunnon Evolution osuma vielä. Ace-Pekki ainakin saatiin. Ja Blood Moon Ursaluna EX. Ja sitten Xatu
Moonlit Hilliä ja sitten vielä Traineriä. Kidoville lähtee vielä tosta, katsotaan toi Blood Moon Ursaluna, kamera muuten tänne jääty. Katsotaan tosta, Blood Moon Ursaluna lähtee tuosta ja teline on taas aivan tupaten täynnä. Onneksi enempää vetoja tässä vaiheessa siinä ei ole, koska teline ratkeisi liitoksistaan, kun Kidovi on päässyt taas vetojen makuun. Katsotaan tosta vielä, pieni hetki, niin tekninen tauko, noin. Ja nää lähtee tosta Kidovin suuntaan vielä. Täältä Kidoville pitää hommaa oma teline. Se pitäisi olla jo aina vaihtaa tohon noin Kidovi-teline. Se olisi kyllä Pokecorner Kidovi Edition. Katsotaan Kidovi, mitä kaikkea sä saitkaan täältä. Tässä on niin paljon. Tää onko Itiksen mallinen tietysti. Se pitäisi olla se Itiksen se maamerkkitorni. Se olisi hieno. Mutta täältä tuli Ace-Pekkiä, Blood Moon Ursaluna EX:ää, Finisen Pokeballi, Sylveon EX:ää, Raging Bolt EX:ää, Ogerponia, Sinichaa. Sitten tuli nää, katsotaan täältä, täällä oli nää V-kortit, täältä tuli Dialga V:tä. Sitten täällä oli Lunatone, oli Suikune, Special Illustration Rare muuten tämäkin. Ja sitten Art Rare, Hisuian Goodra vielä. Joo, Special Illustration Rare oli toi Suikune, sitä ei muuten edes hifistelty niin paljon tossa kun se vedettiin. Oltiin niin ihmeissään siinä, että miten makeita kortteja tuolta V-Starista löytyykään. Kiitos Kidovi, se oli numero 24. Seuraavaksi katsotaan tosta 25. Meillä on täällä Robin. Onko Robin vielä paikalla? Robin ainakin huomasin jossain vaiheessa tuossa pyörähtävän. Robinille tulee V-Staria. Ja sitten tulee vielä pari 1v1. Hyvä Robin, kiva nähdä sinua taas täällä. Toivottavasti on ollut mukava pääsiäinen ja kummalla Robin haluat lähteä liikenteeseen? Joo, Kidovi ja Robin aina peräkkäin. Jep, se on kyllä joo. Ja sitten kuka siinä oli ennen? Nyt tällä kertaa ei ollut Tommia tai Sibulaa siinä edellä. Usein kanssa ollut aina siinä alussa. Hyvä, aloitetaan 1v1. Toivotaan Blessed Robinin 1v1 ja lähdetään katsomaan mitä täältä löytyy. Toivotaan, että osumia tulee. Ja Sibula ja Tommikin aina löytyy listan kärjestä. Se on hyvä, kun alkaa jo tuntemaan ja muistamaan täällä nimiä. Pikkuväki on menossa nukkumaan tuolla, mutta katsotaan Robinille täältä, saataisiko täältä osumia. Lähdetään katsoa Diglett ainakin sieltä, Nidorani, Fossiili, Weepinbell, Pokeballi. Se tuli sieltä Flareoni, sitten Arcanine ja Slowbro. Sieltä saatiin ainakin yksi toinen Pokeballi. Katsotaan se tuosta Robinille tohon telineeseen. Tämä on tosiaan hyvä, jos kerää 1v1 englanninkielistä, kun tosiaan näitä ei ole, näitä Pokeballeja siinä setissä, niin saa vähän lisää pontta sinne. Ja katsotaan Sivulla pidä vähän taukoväliä, kyllä, ja blessataan muita, niin se on aina mukava. Pidetään hyvää tunnelmaa yllä. Ei muuta kuin katsotaan täältä vielä Robinin 1v1. Tulisiko täältä jotain kovia osumia? Magmar, Pokeballi, Jolteoni, Rapidash ja Onix. Magmar oli kans yksi semmonen, mä en tiedä miksi mä tykkäsin siitä niin paljon siinä Pokemon Goldissa, vaikka se ei ollut mikään erityisen hyvä. Mä en muista, oliko Goldissa, sitä ei voinut saada, vaan oliko Kristallissa sitten. Mutta jommassa kummassa se oli semmonen, mikä aina piti saada, vaikka se ei ollut hirveän erikoinen siinä pelissä. Mutta se lähtee Robinille. Ja sitten katsotaan vielä toi V-Star Universe. Täältä voi tulla kaiken näköistä spesiaalia. Toivotaan, että saataisiin noita Origin Form-kortteja. Tää pakkakin on kultainen. Tää sopii niin kuin meikäläiselle kuin nenäpäähän. Toivotaan, että täältä saadaan Robinille osumia. Lähdetään kattoon tosta. Ja ainakin Latiaksella lähdetään liikenteeseen.
Pumpkabuuta tulee ja katsotaan mitä kaikkea muuta. Toivotaan, että täältä tulisi näitä siistejä kortteja, mitä ollaan saatu. Sieltä saatiin Cricketot, Art Rare, hienon näköinen, hyvän näköinen kortti. Siellä on kaikki kokoontunut mukaan. Toi on hienon näköinen. Sitten sieltä tulee V-Star Giratina vielä. Nice. Hyvän näköiset vedot. Sitten tulee, katsokaa mikälainen holo. Tää on Radiant Charjabug taitaa olla. Tämä otetaan sekin tohon vielä. Tuli niin sanotusti tripla veto tästä. Hienon näköinen kortti. Nyt oli hyvä. Kyllä, tää V-Star Universe on kyllä aika tykkisarja. Katsotaan mitä kaikkea täältä on saatavilla. Mutta Radiant Charjabug tuli sieltä. Sitten oli tää V-Star Giratina. Hyvän näköinen kortti. Tämmönen vähän tämmönen niinku kultainen, vähän tämmönen pelottava jopa. Ei nyt pelottava, mutta vähän tämmönen synkän tyylinen. Vähän tämmönen niinku äkäisen näköinen toi Giratina tossa. Laitetaan se tonne. Ja sitten oli tosi makeen näköinen tää Cricketotti Art Rare. Siellä on kaikki mukana. Siellä on pupuja. Siellä on pääsiäispuputkin päässyt mukaan pomppimaan tonne laitumelle. Hienon näköinen kortti. Laitetaan se vielä Robinille. Robinille tästä tuli hyvät tästä V-Starista. Laitetaan se vielä tonne koviin muoveihin mukaan. Näin. Kiitos Robin, että olit tässä mukana. Tuosta laitetaan tonne pakkausosastolle vielä, niin katsotaan vielä noin vedot tosta läpi. Kerran vielä. Tossa on tuo. Katsotaan tosta, mitä täältä saatiin. Eli Radiant Charjabug tuli tästä viimeisestä. Sitten oli Pokeball Magmar ja Pokeball Weaving Bell. Sitten tää Cricketot, tää oli sikamakee Art Rare. Ja sitten oli tää Giratina V-Stari vielä. Tää oli hiton nätti kortti tää kyllä tää Cricketotti. Hyvä. Ne lähtee tosta Robinille. Kiitos Robin, että olit tässä mukana. Ja katsotaan. 25 oli tämä tilaus. Seuraavaksi me mennään 26. Täälläkin on tuttu nimi paikalla. Katsotaan, onko oliko meillä Niko täällä. 151 olisi 2 menossa. Oliko Niko paikalla vielä? Katsotaan tosta. Ja siellä Niko on paikalla. 2 kappaletta 151. Laitetaan tulemaan sieltä. Ei muuta kuin katsotaan mitä saadaan näistä. Toivotaan hyviä vetoja. Ainakin tosta. Me ei ole vielä niitä Charizard Blastoiseja. Niitä ei ole vielä saatu. Ehkä ne on täällä tulossa. Toivotaan näin. Lähdetään katsomaan mitä täältä tulee. Ja Executella aloitetaan. Mitä muuta me saadaankaan. Se jääköön nähtäväksi Weezing Pokeballi, Weezing Reverse Holo ja sitten vielä, se oli tupla Weezing. Sieltä saatiin toi Pokeball. Yhtään Master Ballia ei ole muuta vieläkään saatu. Ne vielä oottelee itteensä tossa. Laitetaan toi tosta tonne. Sliivitetään noin. Ja sitten vielä Nikolle toivotaan, että täältä tulee osumia viimeisestä. Toivotaan niitä Charizardeja, Charmander-lainia, Bulbasaur-lainia tai Squirtle-lainia vielä. Lähdetään katsomaan ne. Täältä kaikki on blessannut. Täällä on hyvä meininki. Jengi blessailee täältä nämä vedot. Toivotaan, että täältä tulee hyvä osuma. Magnemite, Pokeballi ainakin saatiin. Vileplume, Reverse, Holo ja sitten oli Kadabra. Mutta Magnemite Pokeballi lähtee sieltä Nikolle. Parit Pokeball-osumat ja hyvä määrä noita japanilaisia 151. Toivottavasti noissa oli semmosia, mitkä puuttu Nikon kokoelmasta vielä. Niin ne saadaan laitettua. Ja tossa oli vielä sitten noi Pokeballit, eli toi Magnemite ja sitten Weezing. Nämä on hyvän näköisiä nämä Pokeball-kortit. Mielestäni tää on tosi kiva tää kuviointi. Hyvä, ne laitetaan Nikolle. Kiitos Niko, että olit taas mukana. Toivotaan, että
että saadaan lisää vetoja vielä sit jatkossa. Ai, katsotaan sitten mitä täällä oli seuraavaksi. Meillä on täällä seuraavaksi Kami. Onko Kami linjoilla vielä? Katsotaan, Kamille oli lähdössä tosta sellaista kuin 151 yhden päkin snipe. Nepun ja ollen pakka. Toivotaan, eli mun kummitytölle on lähdössä tästä. Toivotaan, että tänne tulee osumaa kummitytölle ja sitten hänen veljelle vielä. Toivotaan, että täältä saataisiin jotain siistiä osumaa. Me toivotaan näin, että sinne tulee osumaa. Lähdetään kattoo. Ainakin tentakuuli sieltä saadaan. Ponita. EV. Mitäs muuta? Zubatti Pokeballi. Toivotaan, tuleeko jotain muuta. Sieltä tulee Aerodactyl. Shinji Kondan artilla. Ja sitten vielä Vartortle. Mutta siitä lähtee Nepulle ja Ollelle tosta Zubatti. Ja sitten hyvä stäkki noita 151. Tuossa on muuten 7 korttia. Toivottavasti saatte jaettua ne tasan niin, ettei tule tappelu sieltä. Vai sitten on oliko tuossa yhtään treeneri? Ei tainnut olla. Mutta ne lähtee tonne Nepulle ja Ollelle vielä. Niin ne menee sinne päin. Kiitoksia Kami, että olit mukana. Ja kerro lapsille terveisiä. Katsotaan, se oli numero 27. Ja sitten meillä on numero 29. Katsotaan se tosta. Tuolta. Näin. Japanilaista 151. Martin, onko Martin paikalla? Katsotaan tosta 151. Mara on paikalla. No niin, ei muuta kuin katsotaan Maralle tosta 151 boosteri, snaippi. Osuuko täältä ne? Me ollaan toivottu tässä koko ajan, että saataisiin niitä alkuperäisiä starttereita vedettyä. Tulisiko nyt vihdoin? Katsotaan, mitä täältä tulee. Master Ball, ensimmäinen Master Ball, se on vielä Dragonite. Nice, aika kova osuma. Sitten Mew EX sieltä ja Hitmonlee ja vielä sitten Clefable. Mutta toi Master Ball, se oli kova. Se oli vielä Dragonite Master Ball, se on aika hyvä. Katsotaan se tossa kohta vielä, laitan toi Mew tohon vielä muoviin. Ja sit katsotaan toi Master Ball. Jotkut Master Ballit tässä setissä oli aika hyvissä arvoissa, mutta tässä ensimmäinen Master Ball, mitä saatiin, eli tuossa näkyy selvästi, tuossa on toi M tuossa pallon päällä. Ja tää oli ihan siistin näköinen. Maralle hyvä snaippi sieltä. Laitetaan ne meneen tosta. Se on 200-300. Katsotaan toi. Mutta se lähtee tosta vielä Maralle matkaan. Master Ballit ja Mewt ja laitetaan ne tulemaan. Kiitos Mara. Ne lähtee sinulle. Ja se oli numero 29. Vielä on pari tilausta avaamatta. Katsotaan ne vielä tosta noin. Seuraavaksi on numero 30. Katsotaan se tosta. Meillä on 2 tiniä lähössä ja sitten on 151 boosteri. Tosta noin. Tosta siirretään toi laatikko pois. Ja oliko Juho paikalla? Juho, 2 tiniä olisi lähössä. Mitä tinejä saisi olla? Katsotaan ne vielä. Meillä oli 5 kappaletta tinejä. No niin, Juho, terve. Mukava nähdä miestä taas täällä linjoilla. Mitäs tinejä saisi olla? Meillä on Flareonia, meiltä löytyy Vaporeonia 2 kappaletta kumpaakin, sitten oli 1 Glaceoni. Niin mitäs haluat tällä kertaa matkaan? Laitetaanko tuli ja vesi vai otetaanko Glaceoni vielä? Mitä saisi olla Juholle? Otetaanko minkälainen setti? 2 kappaletta tosiaan oli
oli tinejä. Mitä me otetaan? Otetaanko tosta Flareoni, Vaporeoni vai Glaceoni? Lifioni meillä ei oo. Meillä on toi Glaceon, meillä on. Sitten jos otetaan Glaceon, sitten on jompikumpi Vaporeon tai Flareon. Otanko niistä jompikumpi? Näistä. Vaporeon, otetaan se vielä. No niin, hyvä. Niillä mennään eteenpäin. Ja lähdetään itse asiassa avaamaan noi tinit ensimmäisenä. Katsotaan sitten toi 151. Kiitos vielä keskiösynttärille. Kyllä, Juho järkkäsi viimeksi hienosti puolisolleen synttäriyllärin. Niin nyt toivotaan, että Juholle tulee tällä kiitoksessa osumia. Ja lähdetään katsoa, aloitetaan tuosta Vaporeonista. Lähdetään siitä liikkeelle. Aukastaan se ensin. Toivotaan, että saatte hyviä osumia. Ja muutama tini sinne taisi viimeksi mennä. Teillä alkaa kohta kaikki tinit varmaan siellä kotona. Mut se ei mitään haittaa. Se on ihan kiva. Nämä on hyvän näköisiä nämä tinit. Ja täältä, katsotaan mitä täältä tulee. Täällä on parit Prismatic Boosterit. Laitetaan noi tonne pakkausosastolle valmiiksi. Blessausta tulee Juholle. Toivotaan, että saatais täältä vetoja. Laitetaan toi teline vapaaksi vedoille. Toivotaan, että täältä tulee osumia. Lähdetään katsoa Prismaticille ja Juholle täältä osumia. Toivotaan, että täältä napsahtaa. Kovia vetoja tulee nyt. Katsotaan, Juti blessaa nämä. Me luotetaan siihen, että Juti tietää. Katsotaan, mitä täältä lähtee tulemaan. Täällä tulee esi-itis ainakin kerran. Explorers Guidance, Pyroaria. Sieltä tulee heti Pokeball Okidogi, Hapanberry ja toinen Okidogi ilman Pokeballia. Mutta Pokeballilla lähdetään ainakin liikenteeseen. Miten Discord-servulle pääsee? Linkin kautta, eikö niin? Meidän täytyy katsoa se linkki vielä tuohon. Löytyykö sieltä meidän profiilista? Niistä ei pysty lisäämään. Täytyy laittaa se johonkin vielä, niin saadaan sieltä. Se Discord on mulle vähän uusi, niin mä en sitä hirveästi päässyt vielä käyttämään. Mutta toivotaan, että se ottaa lentoa. Siellä on hyvin itse asiassa porukkaa jo. Mutta täytyy katsoa, miten saadaan se linkki siellä näkyviin, että saataisiin sinne lisää väkeä hengailemaan. Ja katsotaan Juholle sitten tästä Vaporeon packista, mitä saadaan. Vaporeon tinin viimeinen pakka, Buneary, Fluttermane ja Vaporeon tuli sieltä Vaporeon tinistä luonnollisesti kurkkimaan vielä. Otetaan ne tohon sivuun. Katsotaan sitten, oisko täällä. Oona, ei, sun tilaus on itse asiassa taitaa olla seuraavana. Kerkesit vielä mukaan, mun muistaakseni taisi olla jopa seuraava. Ei olla vielä keretty siihen asti. Sen verran oli jonon purkua tossa noin, että Oona kerkesit vielä kattoon omat setit. Hyvä, mutta katsotaan täältä, saataisiko täältä jotain Juholle vielä lähtemään. Toivotaan, että Juholle täältä Glaceonista nappaa. Täältä tulee lisää sinistä kolikkoa. Ja 2 pakkaa Prismaticia. Laitetaan noita tonne pakkausosastolle vielä. Tinit jo valmiiksi. Ja tää Umbreon tonne viimeiseksi. Ja se oli jo siellä. Siinä on 2 tiniä. Niin mä ajattelin, että se erikseen. Ei tarvi, ei. Joo, ei mitään, niin jatketaan tosta noin Juholle. Toivotaan täältä osumia, ei muuta kuin lähdetään katsomaan, mitä saadaan täältä. Olisiko englantilaisista SIR vielä tälle illalle tulossa? Toivotaan. Ainakin täältä tulee kivienergia. Ja sitten katsotaan, mitä muuta saadaan Juholle laittaa tulemaan. Katsotaan, toivotaan, että tulisi ainakin Dreepy Pokeballi saadaan laittaa. Flareon Reverse ja Jolteon Holo tulee sieltä. Pokeballia lähtee sinne.
tosta. Noin. Niin noita sä tarkoitit. Nyt mä ymmärsin, kato. Lyhyet piuhat. Pakkausosastolle aina. Välillä ei aina Poke Corner isännyydelläkään leikkaa. Se ei haittaa mitään. Toivotaan, että täältä leikkaa nyt Juholle vielä Last Pack Magic Prismaticista. Toivotaan, että täältä tulee osumia. Tulisiko Umbreonen? No sitä me toivotaan. Toivotaan, että saatais. Se olisi niin siisti saada yksi SIR taas pitkästä aikaa englanninkielisessä Prismaticista. Anteeksi, tekninen tauko tuli siinä. Etsi itis tuli sieltä katsomaan heti. Se oli blessattu. Bless you. Sieltä tulee Prime Catcher A-spekki. Tuleeko tuplavedolla sitten? Katsotaan. Lazy ja Groudoni tuli sieltä. Mutta saatiin vielä tommonen yksi A-spec-kortti Prismaticista. Sitten mennään katsoa vielä Juholle toi viimeinen 151. Katsotaan saataisiko sieltä vielä lisävetoja tulemaan sitten vielä. Lähdetään noin tonne packing-osastolle. Ne lähtee tosta. Ja sitten vielä tuo 151. Blessataan kunnon kanuuna. Se oli jo kunnon tommonen Reigani sieltä. Katsotaan mitä saadaan Juholle. 151 laittaa vielä mukaan. Toivotaan, että tää tarjoilee vielä kunnon setit. Lähdetään kattoo mitä 151 löytyy. Ainakin Tangela Pokeballia löytyy. Sitten löytyy Dragonite, Nidorina ja Seaking. Mutta tosiaan vielä saatiin laittaa tuo Pokeballi Tangela sinne mukaan. Se lähtee sieltä. Eli tosiaan tällä hetkellä toi kauppa on kiinni, mutta normaalisti tosiaan kun avataan live, niin meillä on tuolla pokecorner.fi-sivulla kaikki myytävät pakat. Sieltä kun sitten pakat, niin me avataan ne tässä livessä ja lähetetään teille kotiin. Se on tämän Rip and Shipin idea. Tuosta lähtee vielä nuo Juholle. Katsotaan Juhon vielä vedot. Eli Juholle tosiaan lähtee Tangela Pokeballi, A-spekki, Prime Catcher, Dreepy Pokeballi ja sitten oli vielä Okidogi Pokeballi. Siinä on ja hyvä setti Prismatickia, pari tiniä ja sitten vielä vähän japanilaista 151. Juholle hienot setit sieltä. Kiitos Juho, että olit taas mukana. On mukava nähdä tuttuja nimiä paikalla. Ja se oli numero 30. Seuraavaksi tosiaan 31. Se oli Oona. Oona kerkesi just paikalle takaisin. Ja katsotaan mitä täältä saadaan. Pystyykö ottaa ihan avaamattomia boostereita? Jos haluaa, niin voidaan tehdä sillä tavalla, että lähetetään ne avaamattomanakin. Että ei ole ongelma. Silloin kun kauppa on auki, niin pystyy laittaa vaan toiveeksi sinne, että halutaan avaamattomana, niin mä voin lähettää ne kyllä silläkin tavalla. Oonalle täällä oli 151. Pikku snaipilla lähdetään hakemaan tosta uudesta laatikosta. Toivotaan, että sieltä natsaa Oonalle 151 vetoja. Katsotaan mitä saadaan täältä. Snaipataanko täältä heti Charizardit liikenteeseen. Ei muuta kuin katsotaan. Ainakin Master Ball Raticate lähtee sieltä. Mitä muuta saadaan? Electrode, Magneton ja Batkeja, vaikka millä vitalla, mutta se oli Rotta, Master Balli. Pakko säästää, kun eilen oli vähän märkä meininki. Kyllä, ei mitään, se on ihan ok. Ja pääsiäisen kunniaksi täältä tulee pääsiäishiiri. Pääsiäishiiri. Toivottavasti se ei nakerra sitä oloa sen enempää. Mutta Raticate Master Ball lähtee Oonalle. Kiitos Oona, että olit mukana silti. Ja kiva, että ehdittiin saada avattua toi sun pakka vielä tässä livessä. Hyvä, se oli 31. Vielä on pari tilausta jäljellä. Täällä on 32 seuraavaksi. Katsotaan se tosta. 32. Meillä on Pasi täällä jälleen. Pasille Heatwavea, 3 kappaletta. Katsotaan ne tosta noin. Master Ball, älä vielä kiinni, laita Master Ballit tonne vielä.
Hyvä AP, hyvä huomio. Hyvä huomio sieltä. Onneksi meillä on täällä välittävä community. Ja Pasille katsotaan 3 heatwaveä. Pasin ensimmäiset pakat muuten taisi olla nämä, jos muistan oikein vielä. Ja saadaan Pasille vielä tästä lisää. Toivotaan, että Pasille tulisi jotain siistiä sen kokoelman alkuvaiheille. Otetaan tuosta noin. Ja toivotaan Pasille osumia täältä. Lähdetään katsomaan, mitä saadaan. Magikarppia ainakin. Katsotaan mitä muuta. Sieltä tulee ainakin Mapostiffi. Ja sitten Foam Rolleri. Heatwaveista tosiaan tässä on 5 korttia. Aina per pakka. Katsotaan. Se on näissä japanilaisissa on hauska, näissä on eri määrä. Vetoja toivotaan, että tulee lisää. Sieltä tuli ainakin Irvenin Mapostiff. Sitten Heatwavea. Mitä muuta tulee? Tykkään, mitä tästä Blessed on tullut tämmönen yhteinen kaikki. Jep, se lähti siitä yhdestä jaksosta. Muistaakseni se oli silloin, kun Kidovi heitti sen Blessauksen, saatiin sen Journey Togetherista se vedettyä toi Special User se Lilis Clefire. Katsotaan, mitä saadaan täältä. Tossa, toi pakka oli vähän toi huti. Floatzel tuli sieltä. Ja sitten Pasille toivotaan vielä osumia täältä. Katsotaan, mitä saadaan tästä viimeisestä Pasille Last Pack Magic. Toivotaan, että se pitää paikkaansa. Kyllä vedi sitä aikaisemmin. Niistä oli aikaisemminkin jo. Sitten oli just sitä summonausta ja kaikkea. Täällä on tullut paljon tämmöisiä juttuja tässä meidän liveen aikana, mitä mitkä on jatkunut sitten näiden liveen yli. Pasille lähtee siitä Heatwavea 15 korttia ja sitten tosta vielä toi Arves Mapostiff. Laitetaan ne tulemaan. Fresh Cut, eikö ookin? Hyvin karkaa raja. Sille ei vaan voi mitään. Se on kaikki karkaa, jopa hiuksetkin minun elämästä. Ei karkaa elämänilo ainakaan. Nyt. Kiitos Pasi, se oli numero 32. Kiitos Mara, milloin Turkkiin? Sitten kun on kaikki pakat myyty. Sitten lähdetään reissuun. Ei vielä. Seuraavaksi, se oli 32, mennään 34. Seuraavaksi Kidovi snaippaa vielä. Kiitos Pasi, että olit mukana. Kidoville vielä katsotaan täältä. Illan viimeinen V-Star Universe. Toivotaan, että sieltä tulee vielä osumaa. Katsotaan, oliko Kidovi vielä paikalla. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Viimeisestä pakasta Kidoville. Kyllä, ei muuta kuin toivotaan vetoja. Toivotaan, että V-Star jatkaa sitä hyvää putkea, mikä meillä on tänään ollut. V-Star on ollut kyllä tosi hyvä setti. Leafeon tai Glaceon, ne toivotaan, että löytyisi täältä. Lähdetään katsoa, mitä täältä tulee. Katsotaan, mitä saadaan V-Star Universeista vedettyä. Ainakin Galarian Moltres. Ja toinen. Tuleeko muuta vielä? Sitten tulee tommonen pallo tommosella erikoisella patternilla. Mutta tosta saatiin Galarian Moltres V vielä Kidoville napattua sieltä. Nice. Hyvän näköinen kortti. Tässä V-Star Universe on hyvän näköisiä kortteja paljon. Tässä on kivat värit. Tässä on tämmönen pinkki-musta teema. Laitetaan ne Kidoville vielä tuosta mukaan. Kiitos Kidovi, taas aktiivisesti olet mukana. Ja tällä kertaa voidaan sanoa, että vetoja tuli. Ei jääty ilman vetoja tällä kertaa. Ja meillä olisi illan viimeinen tilaus seuraavaksi. Se on meidän Marinalle viimeinen. Marinalle nappasi illan viimeinen. Se snaippasi sieltä juuri ennen kuin kauppa laitettiin kiinni. Niin vielä yhden V-Starin. Katsotaan, mitä saadaan Marinalle täältä viimeisestä V-Starista. Illan viimeinen. Iso kiitos kaikille, ketkä olette olleet mukana tähän mennessä. Tässä pääsee spesiaalissa. Just niin kuin me haluttiin, että 2 tuntia olisi se lähetysaika, niin se piti aika
hyvin. Toivotaan vielä Marinalle täältä jotain hyviä vetoja. Toivotaan, että saataisiin Origin Forme ja ainakin hyvin lähtee liikenteeseen Electabuzzilla. Lähdetään kattoo. Nyt nautiskellaan tää viimeinen vielä. Vidoof sieltä. Katsotaan mitä muuta saadaan. Saataisiko täältä jotain siistiä vetoja. Vetoja me toivotaan. Sieltä tuli Leafeon V-Star. Nice. Katsotaan tuleeko vielä jotakin lisää. Sieltä tulee holoja. Ja sitten tulee vielä tämmönen erikoinen holopatter. Mutta Leafeon V-Stari saatiin sieltä vielä Marinalle napattua viimeisestä. Ja toi holo, viimeinen, se oli nätti. Tuossa oli nättejä kortteja. Laitetaan tää V-Stari vielä tonne Marinalle muoveihin. Hyvän näköinen. Katsotaan vielä mitä muita. Tuossa oli tää on hienon näköinen tää Dusclopsin. Sitten oli Bronzoria ja sitten oli vielä toi Hisuian joku. Hyvä. Mun lähtee Marinalle tosta ja laitetaan Leafeon vielä. Marina snaippaa kyllä. Joo, Marina on onnistunut snaippaa kyllä hyvin. Marina on ohittanut collectioneissa ton mun oman jo. Mut joo, se oli illan viimeinen. Hei, mitä mieltä olitte tästä sunnuntai-lähetysajasta? Oliko tää hyvä? Voitte laittaa kommenttia ja voitte laittaa vaikka viestillä, että jos tää on teille hyvä aika katsoa, niin voidaan jatkossa kokeilla, että saataisiko pidettyä. Nyt tänään meillä oli täällä apuvoimia paikalla, niin tää onnistui tää live. Vaikka lapsien ääni vähän kuulukin tuolta, niin se ei haitannut menoa. Siitä saatiin vaan lisää pontta tänne. Tosiaan, niin jos kiinnostaa, niin laittakaa viestiä, niin mä tiedän, että miten näitä aikataulutetaan, mutta tietenkin mun ideaali olisi, että saataisiin pidettyä myös keskiviikko sekä sunnuntai, niin olisi hauska semmoinen, että olisi viikonloppunakin mahdollisuus niille, jotka ei keskiviikkona pysty katsomaan, niin olisi kaikilla mahdollisuus päästä mukaan. Hyvä, mutta hei, iso kiitos teille ja hyvää pääsiäistä kaikille. Toivotaan, että loppupääsiäinen menee kivasti. Pakat lähtee tiistaina vasta postiin sitten, huomenna on pyhäpäivä vielä. Mutta saadaan ne mahdollisimman nopeasti teille. Hyvä. Ei mitään. Iso kiitos kaikille. Ja me palataan keskiviikkona sitten linjoille. Meillä jäi hyvin V-Staria, Heatwavea ja 151 vielä keskiviikoksikin, niin toivottavasti pääsitte mukaan. Ei muuta kuin... Ei, 100 tonnia ei vielä täynnä. Ihan pieni hetki vielä otetaan. 100 tonnia tulee täyteen NYT. Ja nyt, noin. Se oli sieltä. Hyvä, kiitoksia. Ei mitään, niin palataan keskiviikkona astialle. Hyvä, mukava pääsiäistä kaikille. Moi!